sulla ei ole ongelmaa, jonka se ratkaisisi. Ei siis, tämähän on ihan perus startup-asiaa, ratkaisi ongelma. Sulla ei ole ongelmaa, mitä se ratkaisisi. Mulla on ongelma. Mä oon 2 työupunut. Kerran terveyskeskuslääkärinä, kerran yrittäjänä. Mä en halua enää uupua. Mä haluan mulle ennakoivan mittarin. Ja mä oon todennut, että itselle Ouran data, työuupumuksessa on se haaste, että se on vähän niin kuin sammakon keittämistä hengiltä, jos tiedät vanhan kuluneen sanonnan, että ihminen sopeutuu koko ajan siihen tilanteeseen ja pitää sitä normaalina eikä havaitse niitä signaaleja. Et sä näe sun syke, et sä tunne sun sykevälivaihtelua. Ja se huonosti kun työ tuntuu normaalilta. Mutta kun mä oon asettanut itselle tietyt niin kuin rajat sille, että jos sykevälivaihtelu on tällä tasolla tai unenlaatu heikkenee tai monta muuta, mun pitää toimia. Arvoisat katsojat ja kuulijat, tervetuloa uuden Signaali-podcastin jakson pariin. Tällä kertaa podcastin vieraana on henkilö nimeltään Tuomo Oikarainen, joka toimii digiylilääkärinä Terveystalossa. Tervetuloa Signaali-podcastiin, Tuomo. Kiitos. Mukava olla täällä mukaan, kun kutsuit. Mukava päästä jakamaan ajatuksia ja kuulemaan haastoja yleisöltä. Loistavaa. Tänään puhutaan sun kanssa siitä, miten teknologia muuttaa terveysalaa ja miten terveysala muuttaa teknologiaa. Haluatko esitellä lyhyesti itseään aluksi? Kiitos. Joo. On Oikaraisen Tuomo, toimin Terveystalon digiylilääkärinä, kuten tuossa äsken esittelitkin. Tausta lyhyesti on valmistunut lääkäriksi. Sen jälkeen totesin, että haluan oppia ymmärtämään paremmin taloutta. Kävin opiskelemassa kauppatieteen maisteriksi sen jälkeen, josta sai semmoisen, sanoisin, niin kuin kielitaidon ymmärtää taloustiedettä, talouden perusperiaatteita. Ja se on oikeastaan ajanut mut myös siihen, että lähdin työterveyslääkäriksi, on päätynyt työikäisten pariin. Osin siitä syystä, että haluan, että ihmiset elävät pitkään, mutta myös työikäiset ihmiset ovat työkykyisiä ja meidän bruttokansantuote pysyy hyvässä kunnossa. Meillä ei ole varaa siihen, että työikäiset ihmiset eivät ole työkykyisiä ja hyvässä työkunnossa. Tätä kautta on monen polun ja vaiheen jälkeen päätynyt digipalveluita kehittämään sen takia, että tarvitsemme lisää henkilökuntaa. Haluan kehittää skaalautuvaa terveydenhuoltoa. Muutama oma yritys ollut, jossa on kehitetty teknologiaa, etälääkäripalveluita ja kohta reilu 4 vuotta Terveystalolla ollut kehittämässä Terveystalon digipalveluita muutamassa eri roolissa. Oletko sellainen teknologia-ammattilainen, joka ymmärtää lääketiedettä vai oletko lääkäri, joka yrittää ymmärtää teknologiaa? Tämä on hyvä kysymys. Tämä on vähän myös oma semmoinen identiteettikriisi, koska mä koen, että mä en ole enää kamala hyvä lääkäri, koska en mä pysty jakamaan sitä omaa rajallista kapasiteettia kovin hyvin. Mä oon siinä rajalla. Kyllä mä oon molempia. Ja ehkä jos katsoo työmarkkinoiden näkökulman, niin kyllä mä kuitenkin edelleen on enemmän lääkäri. Se, millä mä tuotan lisäarvoa teknologiseen prosessiin, teknologiseen kehitykseen on se, että mä olen lääkäri ja mä ymmärrän ne prosessit ja toimintamallit ja toimialan. Että kyllä mä oon lääkäri, joka toimii teknologian parissa edelleen. Mutta onko tämä sinulle sellainen, kun sanot, että se on eräänlainen kriisi, niin haluatko päästä tästä pois ja millä tavalla pääsisit tästä kriisistä pois? Eikö se ole tavallaan myös sun tarkoitus olla tässä teknologian ja lääketieteen välimaastossa, että sä pystyt toimimaan siltana 2 eri maailman välillä, vai miten sä näet tulevaisuutta? Joo, kyllä mä sen näen, mutta sitten taas toisaalta pitää olla niin kuin realistinen, että jos lääkärin työ on 20% työajasta, niin kuinka pitkään mun työnlaatu säilyy niin hyvänä, että mun on järkevää tehdä sitä työtä. Toisaalta sitä pitää myös panostaa, että pitää päivittää omaa tietoa, pysyä ajan tasalla lääkärin työstä ja sekä myös tunnistaa, että niin kuin asiakassegmentit, asiakkaat, mitä hoidan, on semmoisia, jossa mun osaaminen on riittävää. Toisaalta on ehkä itselle ottanut muutaman semmoinen työpumuksen hoito, diabeteksen hoito, vähän niin kuin tämmöinen teemallinen, harjamallinen osaaminen, että joku spesifi lääketieteen osa-alue säilyy, jota kautta pysyy enemmän kiinni siinä lääketieteen kontekstissa. Mutta ehkä myös se, että johtajat kehittyy vaihtamalla toimialaa. Kukaan lääkärijohtaja ei vaihda toimialaa. Jos mä pysyn aina lääketieteen toimialalla, niin voinko mä kehittyä johtajana? Vaikka en ole itse lääkäri, niin tämä ongelma jotenkin kuulostaa ja tuntuu tutulta, koska omalla alallani aikaisemmin olen törmännyt moneen henkilöön, joka on sanonut, että kun on aikaisemmin tehnyt jotain sellaista syvää osaamista vaativaa, teknistä, niin sitten kun on siirtynyt johtavaan rooliin, niin sanotusti orkestroimaan asioita vaikkapa, niin on yrittänyt
istua kahden tuolin päällä samanaikaisesti, niin onko tämä sellainen tyypillinen ongelma, mitä sä kohtaat esimerkiksi omassa työssään, että lääkäritkin yrittää tasapainoilla, että haluavat olla sekä syvä osaaja, että sitten myös ymmärtää kokonaisuutta ja miten sä itse hallinnoit sitä? Joo, hyvä kysymys. Tämä on lääketieteessä ehkä vielä jopa isompi ongelma kuin muilla toimialoilla, kun perinteisesti täällä on edetty niin kuin lääkäri, erikoislääkäri, apulaisylilääkäri, ylilääkäri, johtava lääkäri polulla, jossa se on ikään kuin urapolun nousut ollut hitaita ja sinne on tämmöisen niin kuin ekspertiisin, tieteellisen pätevöitymisen kokemuksen kautta noustu. Mutta nyt meillä on myös nuorena johtajapolun aloittaneita lääkäreitä, jotka haastaa tätä mallia, mikä on mielestäni hyvä asia, koska niin kuin, miksi hyvä johtajuus ja pitkä työura korreloisivat. Mielestäni johtajuus on taito, mitä pitää aktiivisesti opiskella ja haastaa, ei se, että ajatellaan, että pitkä työura pätevöittää ihmisiä johtajana. Ja niin kuin siis asiantuntijasta johtajaksi kasvaminen osin vaatii sitä, että sä luovut sun asiantuntijan roolista jossain vaiheessa. Että sä muuten anna suolaisille tilaa, jossa edelleen säilyt asiantuntijana ja johtajana. Sitten se on mikromanageeraamista, se on huonoa johtamista. Niin osin tästä syystä asia, mitä itsekin tällä hetkellä kyllä käyn läpi, se, että pitää päästää irti asiantuntijan roolista ja hypätä enemmän johtajan roolia ja antaa muille tilaa. No onko olemassa kuitenkin sellaista skenaariota, että sinusta tulisi enemmänkin teknologinen syvä asiantuntija kuin lääketieteen syvä asiantuntija tulevaisuudessa? Tämä on hyvä kysymys, kun niin kuin oma työnkuva tällä hetkellä digiylilääkärinä on niin kuin 3 tiehaarassa. Että mä oon rajapintaosaaja liiketoiminnan, teknologian ja lääketieteen välillä. Niin kyllä mä oon käynyt tätä pohdintaa, että jos etenen tästä uralla, mille näistä poluista mä etenen. Ja tällä hetkellä ehkä vahvimpana ollut lääketiede, toisena liiketoiminta, osin sen kaupallisen taustan vuoksi. Teknologiapuolella on se haaste, että sillä puolella meillä on niin paljon syvä osaajia. Mä jotenkin näin itse haastavana, että musta tulisi niin kuin teknologista syvä osaajaa. Pohdin aikana niin, että pitäisikö mä opiskella koodausta. Ja nyt kun on Vibe-koodaus tullut tekoälyn myötä mahdolliseksi, niin kyllä sormet syhyä, mutta aika ei vaan taho riittää, että mä pääsisin projektien kimppuun, mistä on haaveillut. Lääkärin työ on ennen kaikkea hoitaa ennaltaehkäistä ja parantaa potilaiden terveyttä. Mikä on digiylilääkärin tärkein tehtävä sun mielestä? Mun tärkein tehtävä on se, että kun ammattilaiset tekee tuota työtä, terveystalossa kaikki ammattilaiset, ei pelkästään lääkärit, vaan myös meidän kaikki muut ammattiryhmät, heidän työ on mahdollisimman helppoa ja sujuvaa. Parannetaan työlaatua niin kuin systeemitasolla poistamalla niitä juurisyitä, mitä me tiedetään, jotka johtaa laatupoikkeamiin. Tehdään järjestelmistä semmoisia, että ne systemaattisesti tukee hoidon laatua, hoidon vaikuttavuutta, tuottavuutta, tuo parempaa työpäiväkokemusta, tuo työhön sujuvuutta, tuo työhön huokosuutta, on kognitiivisen ergonomian näkökulmasta sujuvia työkaluja. Eli mä katson ylhäältä, mikä se työ on, sekä myös mihin se työ on menossa ja miten järjestelmien pitää toimia, jotta ne tukee näitä tavoitteita. Kumpaan puoleen kallistuisit? Kumpi on lähempänä sun sydäntä se, että on joku digiratkaisu, joka parantaa potilaan kokemusta vai lääkärin työtä, helpottaa lääkärin työtä? Mä kierrän tämän sun kysymyksen sanomalla, että meidän ei pidä tehdä hyviä ratkaisuja, meidän pitää tehdä erinomaisia ratkaisuja. Eli kyllä meillä on niin paljon kehitettävää, että me löydetään sieltä myös niitä ratkaisuja, jotka parantaa samaan aikaan ammattilaiskokemusta, asiakaskokemusta, lääketieteellistä laatua, prosessitehokkuutta. Mä niin kuin sanoin, tämmöisiä värisuoraprojekteja, ne vaikuttaa kaikkiin laatuulottuvuuksiin. Tehdään ne asiat ensin. Sitten kun me ollaan siinä vaiheessa, jos mietitään, että ammattilaiskokemus, asiakaskokemus, luonnollisesti me sitten ikään kuin pohditaan tarpeen mukaan, prioriteetin mukaan, plus se, että mihin se asiakaskokemus vaikuttaa, mihin se ammattilaiskokemus vaikuttaa, missä prosessivaiheessa ne on, kuinka tärkeitä ne on. Niin kuin, kyse on priorisoinnista. Ei, niin kuin, tällä perusteella ei voi vastata kysymykseen suoraan, että kumpi on tärkeämpi. Mä kerran sun vastauksen sillä tavalla, että mä esittäisin sen silloin sillä tavalla, että kumpi on avainasemassa just nyt esimerkiksi Suomessa, kumpaan sä panostaisit enemmän? No sanonko terveystalouden näkökulmasta, me on panostettu tosi paljon potilaskokemukseen, potilaan sujuvaan asiointiin, potilaspolkuun, potilaan sähköisiin asiointikanaviin ja moniin muuhun. Ammattilaiskokemuksessa meillä on ollut isoja pullonkauloja, joita me nyt ollaan kiertämässä, niin kyllä tällä hetkellä ammattilaiskokemuksen puolella on paljon parannettava. Plus tehdään ammattilaiskokemuksessa ne asiat, jotka parantaa samalla potilaskokemusta.
Suomessa on vahva jako julkiseen ja yksityiseen terveyspuoleen, niin välillä vastakkainasettelu on vähän liiankin kovaa. Tavallaan jotkut argumentit eivät ole perusteltuja. Jotkut kritisoivat julkisen tehottomuutta ja taas yksityisen ahneutta ja muuta. Sä edustat yksityistä alaa, niin mitä parantaisit nimenomaan yksityisessä terveysbisneksessä digipuolella, tietysti ennen kaikkea, koska olet digiylilääkäri, ja sitten mitä parantaisit muuten yksityisessä terveysbisneksessä? Tekisin niitä asioita, mitä mä oon tällä hetkellä tekemässä. Eli tehdä ammattilaisille parempia järjestelmiä, jotka ohjaa ammattilaista. Ja edelleen sitten sanotaanko, että tulevaisuuden kyvykkyyksien myötä tosi paljon osaamisen tunnistamista, osaamisen kehittämistä. Niin kuin tehdään parempia ammattilaisia, tehdään parempaa potilasohjausta, parannetaan hoidon laadun mittaamista, tehdään tausta-asioita. Meidän saatavuus on hyvä, etäpalvelut on hyvät, verkostot on laajat ylipäätänsä yksityisessä terveydenhuollossa, mutta siis meidän pitää asettaa kunnianhimoisia tavoitteita siitä, että me tehdään koko ajan asioita paremmin. Me ollaan relevantteja, me lunastetaan oma paikkamme yhteiskunnassa. Kun puhut kunnianhimoisesta tavoitteista, niin mun mielestä julkisen ja yksityisen pitäisi puhaltaa yhteen hiileen sillä tavalla, että pitäisi yhtenäistää järjestelmiä, että ne keskustelisivat keskenään. Niin toteutuuko tämä käytännössä tällä hetkellä vai meneekö yksityinen omaa trackia eteenpäin, kehittää omia palveluita ja käykö silleen, että ne ei ole tulevaisuudessa yhteensopivia julkisen kanssa? Koordinoidaanko tätä nyt millään tavalla? No kyllä tällä hetkellä, jos mietitään ihan ammattilaisten käyttämiä järjestelmiä, niitä omilla trackeilla, mutta taustalla mun mielestä etenee hyvä kehitys kantapalveluiden kehittämisessä. Eli kantapalveluiden kantatietojen käytettävyys sekä ammattilaisille että potilaille paranee jatkuvasti. Että me olemme hiljalleen menossa siihen suuntaan, jossa kanta-arkistossa olevaa tietoa käytetään aktiivisesti vastaanottotyössä ja se ohjaa ja se pienentää huomattavasti sitä haittaa, mikä tähän asti on aiheutunut erillisistä potilastietojärjestelmistä. Eli ikään kuin sanoisin, että niin kun, mä en itse kannata sitä, että meillä olisi potilastietojärjestelmissä monopoli, koska minusta monopoli ei ole ikinä hyvä asia. Monopoli johtaa tehottomuuteen. Monopoli johtaa siihen, että meillä on yksi potilastietojärjestelmä, mitä kehitetään, ja mä en usko, että silloin se kehitys on optimaalista. Mielestäni on aina hyvä, että meillä on kilpailua. Meillä on useampia potilastietojärjestelmiä, mutta se niiden taustalla oleva tietokanta, kanta-arkisto on mahdollisimman käyttökelpoinen, jolloin ikään kuin se tieto, mitä käytämme, on kaikkialla saatavilla. Ja sitten sen päälle voidaan rakentaa käyttöliittymiä, jotka kilpailee toistensa kanssa käytettävyydessä. Silloin se ajaa meitä toimialana parhaiten eteenpäin. Tällä hetkellä meillä on kansallinen potilastiedon-arkistokanta, mutta se on valitettavasti potilastiedon-arkisto, eli se on ikään kuin taaksepäin katsova. Se kertoo, mitä on tehty. Se, mitä me myös tarvittaisiin tulevaisuudessa, että meillä on rakenteinen hyvä. Meillä on hoitosuunnitelmat olemassa kansallisesti, mutta niitä ei käytä systemaattisesti. Myös se tieto, mitä me aiotaan tehdä, ikään kuin mitä pitäisi tapahtua tulevaisuudessa tälle potilaalle, että hoidon tavoitteet saavutetaan, pitäisi myös olla kansallisesti määritellyssä muodossa. Mutta me ei voida myöskään vain jäädä odottamaan, että kansallisesti se määritellään. Se tulee vaatimuksiksi potilastietojärjestelmään, vaatimusten siirtymäaika menee umpeen, koska silloin me ollaan 2040-luvulla ennen kuin näitä alkaa tapahtua. Et tosin tästä syystä mä näen, että on hyvä, että potilastietojärjestelmät kehittyy itsenäisinä järjestelminä eteenpäin. Uskon myös, että tekoäly pystyy tulevaisuudessa muodostamaan paremmin sitä niin kuin tiedon integraatiota. Ikään kuin voidaan konvertoida tietoa paremmin raipintoihin yhteensopivaksi, kun tähän asti se on ollut hyvin manuaalista. Mitä kaikkea on pielessä kannassa sun mielestä? Mitä pitäisi parantaa, kun se muodostaa käsittääkseni jonkinlaisen pohjan muilla potilastietojärjestelmillä tänä päivänä? Mun mielestä se on liikaa puhtaasti arkisto, jonka periaatteisiin ei todennäköisesti lähtökohtaisesti muodostamisvaiheessa kuulunut se, että se olisi hyvin käytettävä. Se olisi hyvin luettava tietokanta. Se on niin kuin säilytystietokanta ollut enemmän, ja ne käyttöliittymät, joita sen tiedon käytettävyyteen on rakennettu, ne ei ollut ammattilaisille hyvin käytettäviä. Eli me on paljon hoidettu potilaita puutteellisin tiedoin eri paikoissa sen takia, että kannasta ei ole saatu hyvin tuotua tietoa potilastietojärjestelmiin. Tätä ollaan kyllä korjaamassa. Nyt uusiin potilastietojärjestelmiin on muodostumassa parempia käyttöliittymiä kantatietojen selaukseen, joka parantaa tätä tilannetta, että niin kuin
tilanne on korjautumassa, mutta ei se ole vielä hyvä kansallisesti. Eli taustalla on joku arkkitehtuuripäätös vuosikymmeniä sitten sen toiminnasta. Nyt menee oman osaamisalueen ulkopuolelle, niin ei pysty tarkemmin kuvaamaan. Miten nämä tiedot esimerkiksi, kun mä avaan kannan, niin mä näen sen sillä käyttöliittymällä, joka on siellä nettiselaimessa, niin miten te näette tämän saman tiedon? Onko teillä käytettävissä muunlaisia rajapintoja ja oma käyttöliittymä vai käyttääkö esimerkiksi terveystalo sitä samaa näkymää? Joo, itse asiassa kansalaisilla on erillinen niin kuin eri rajapinta ylipäätänsä, mitä kautta tietoa luetaan, kuin mitä kautta terveydenhuollon ammattilainen lukee. Meille näkyy palvelutapahtumittain ikään kuin yksittäin klikattavina, kuten omakin tiedot näkyy, eli ne pitää yksitellen klikata auki ja lukea niitä tietoja. Ja se on niin kuin tiedon hakemiseen hidas. Että jos miettii, se mikä lääkärivastaanoton haaste on, että niin kuin lähtökohtaisesti perusvastaanotto 20 minuuttia, se on 20 minuutin miniprojekti. 20 minuutista ei voi käyttää kovin paljon aikaa tiedon hakemiseen. Jolloin sitten se, että kanta-arkistosta pitää lähteä etsimään tietoa ja lukee, niin se on, niin kuin, se on iso haaste ottaa huomioon sen rajallisen vastaanottoajan. Ja tämän takia se tieto pitää saada sieltä paremmin käyttöön. Lääkärin vastaanotolla olen huomannut, että lääkärillä ei ole aina mahdollisuutta keskittyä siihen, mitä mä sanon, koska hänen pitää näpytellä koko ajan jotain ja kirjoittaa. Ja se 20 minuuttia itse asiassa hirveän herkästi venyy monesti just sen takia, että jos lääkäri on tunnollinen ja yrittää vielä kuunnella, niin tietysti hän keskeyttää vähäksi aikaa sen kirjoittamisen, niin uskon, että terveystalolla olette miettineet myös tällaista ongelmaa, että miten tätä voisi tehostaa. Mutta jos ette ole miettinyt, niin mikä on sun mielestä sellainen tapa, että sitä voisi tehostaa, että se koko 20 minuuttia lääkäri voisi käyttää mahdollisimman tehokkaasti nimenomaan potilaan ymmärtämiseen sen sijaan, että näpyttelisi koko ajan siellä tietoja. Joo, hyvä nosto. Ehkä yksi, sanotaanko tämmöinen ensimmäisiä low hanging fruit asioita, mitä tekoäly on meille tuomassa, on ambient scribing-teknologia. Eli kuunnellaan, mitä vastaanotolla tapahtuu, ja sen jälkeen siitä muodostaa tekstimuotoinen yhteenveto, ja tästä tekoäly edelleen muodostaa potilaskertomusmerkinnän pohjan, ikään kuin luonnoksen ammattilaiselle valmiista potilaskertomusmerkinnästä, mitä siinä vastaanotolla tapahtuu. Tämä on jo Amerikassa kohtalaisesti yleistyvä, en nyt osaa suoraan sanoa käyttölaajuudesta, mutta on siis, miten sanoisin, muuttumassa valtavirran teknologiaksi. Toki heillä ottaa englannin kielialue siinä aika paljon, plus se, että heillä kirjaaminen on ollut prosessi, jota on tehnyt esimerkiksi sihteerit lääkärin ohella, jolloin se kustannusvaikuttavuus tämmöiselle työkalulle on vielä huomattavan paljon parempi. Sieltä saadaan sitä työvoimaa vähennettyä tämän työkalun ansiosta. Mutta sama on Suomessa kokeilussa. Esimerkiksi Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueella on hyvä pilotti käynnissä. Terveystalolla meillä on jo chat-vastaanotolla vastaava työkalu ollut pilotissa ja pilotoidaan lähiaikoina myös kivijalkavastaanotoilla tämmöistä vastaavaa teknologiaa. Että kyllä me myös, en osaa nyt tarkkaa aikataulua tästä sanoa, mutta seuraamme aktiivisesti myös tämän teknologian käyttöönottoa ja edistämistä. Joo, mikä sun oma veikkaus on, että onko se käytössä vuoden vai 5 vuoden päästä? Sillä välillä. Siihen vaikuttaa niin hirveän moni asia. Siihen vaikuttaa myös se, että miten asiakkaat kokee sen siinä, mitä ammattilaiset kokee, miten me saadaan se käyttöliittymä toimimaan, kuinka hyvin. Ja yksi tosi olennainen asia on se, että kuinka me saadaan se integroitu ammattilaisen prosessiin siten, että se on mahdollisimman vaivatonta. Ongelmana vanhoissa potilastietojärjestelmissä on ollut se, että niihin ei ole saanut työkaluja helposti integroitua, jolloin on helposti tuotu yksi uusi ohjelma, jossa sitä tehdään ja liikutellaan leikepöydän avulla tietoja, ja se ei ole nykyaikaa. No, mutta kuulostaa siltä, että palikat on olemassa ja niitä pitäisi integroida ja jotta ne keskustelisi keskenään, vai näinkö sen liian yksinkertaisena tämän ongelman? Se, mikä terveydenhuollossa tulee sitten aina vielä, on se, että me tarvitaan näyttöä. Me ollaan toimiala, joka perustuu hirveän paljon enemmän tutkimukseen kuin mikään muu toimiala. Asia, mitä ei aina terveydenhuollon sisällä ole tajunnutkaan. Me tarvitaan myös näyttöä siitä, että onko tämä teknologia turvallista, tehokasta, vaikuttavaa, miten tämä vaikuttaa ammattilaiskokemukseen ja asiakaskokemukseen. Eli moni muu toimiala pystyy ottaa monet innovaatiot hirveän paljon helpommin ja nopeammin käyttöön, mutta terveydenhuollossa on vahva vaikuttavuus näyttöön perustuva kulttuuri, mikä on hyvä asia.
Ja osin sitä käyttöönottoa hidastaa se, että me halutaan saada näyttöä, kokemuksia siitä, että kuinka tämä teknologia toimii. Mutta luonnollisesti olet ihan oikeassa. Integraatio on myös yksi iso haaste, joka pitää ratkaista. Niin tässä tapauksessa pitäisi tehdä ikään kuin sellaisen, niin kuin luoda placebo-ryhmiä, jossa olisi käytössä tämä teknologia ja toisella taas ei olisi. Vai miten me pystymme keräämään näyttöä, että se toimii oikeasti? No tuo on yksi vaihtoehto. Eli randomoidaan työtä siten, että osin kun sä pidät vastaanottoa, sulla on teknologiaa käytössä ja katsotaan, miten se vaikuttaa sun työhön silloin, kun sä teet ambient scrappingilla tai sitä ei ole käytössä. Tai toinen vaihtoehto on se, että randomoidaan ammattilaisia käyttämään tätä ja tarkastellaan jälkikäteisesti vähän niin kuin luonnollisen koeasetelman näkökulmasta, mitä taas ehkä taloustieteessä käytetään enemmän, että meillä muodostuu luonnollisesti erilaisia ryhmiä. Vaikuttavuusnäyttö on aina vahvempi, jos me voidaan tehdä randomoitu tutkimus ja se on luonnollisesti se tavoite, mutta sitten se on taas koeasetelmana paljon vaativampi. Ehkä tästä syystä ja osin oman taloustieteellisen taustan vuoksi mä enemmän suosin luonnollisia koeasetelmia ja näiden muodostamia koetilanteita ja näiden analysointia. Voidaanko me hieman miettiä tätä skenaariota, että kuvitellaan, että meillä on sellainen tilanne, jossa tämä teknologia on käytössä. Minä olen potilas, sinä olet lääkäri. Mitä oikeastaan tapahtuu vastaanotolla, kun tämä teknologia on käytössä? Eli sä tutkit mua ja tämä teknologia kirjaa ylös meidän keskustelun ja sitten vasta vastaanoton jälkeen lääkäri käy läpi sitä. Miltä se prosessi näyttää käytännössä, jos tämä teknologia olisi käytössä, niin miten tämä toimisi? No mä en ole itse sitä käyttänyt muuta kuin ihan testimielessä, että jälleen kerran eat your own dog food -tyyppisesti toivon, että jossain vaiheessa pääsen sitä käyttämään lähivastaanotolla, kun on saatu tietosuojaselvitykset, monet muut asiat tehtyä. Mutta tässä näkökulmassa mä sanoisin, että se ei ehkä muuta vastaanoton prosessia juurikaan. Se todennäköisesti, nämä on myös asioita, mitä haluaisin, että me tutkitaan ja selvitetään. Muuttaako se vastaanoton vuorovaikutusta? Koska jos mä tiedän, että esimerkiksi, että meillä olisi flunssa tässä ja mä tutkisin sua, niin mä sanoisin ääneen, että kaulalla ei tunne suurentuneita imusolmukkeita ja keuhkosta on siistit hengitysäänet, sydämestä ei kuulu sivuääniä ja hengitys on normaalia ja happisaturaatio 97% ja korvissa tärykalvot siistit, hyväliikkeiset. Mm-hmm. Niin mä kuvaisin sulle samalla ne statuslöydökset. Poistaisin sun huolta, purkaisin huolta, muista parantaisi kommunikaatio vastaanotolla. Samalla mä tiedän, että ne tallentuu. Tekoäly kuuntelee, se muodostaa niistä kirjauksia, jolloin sinne tallentuu relevantit tiedot. Just. Sama asia selkäkipua, polvea, montaa muuta tutkittaessa. Niin mä koen, että se parantaisi kommunikaation laatua vastaanotolla. Ja toivon, että me saadaan tästä myös jotain tutkimustietoa lähiaikoina, kun teknologia on ollut kohtalaisen aikaa esimerkiksi Jenkeissä käytössä, että miten se muuttuu se vastaanoton dynamiikka tämän myötä. Mutta miten laajasti me voidaan hyödyntää sitä teknologiaa vastaanotolla? Esimerkiksi voisiko tekoäly jo ehdottaa jotain lääkkeitä tai toimenpiteitä potilaalle sen keskustelun perusteella jo vastaanoton aikana? Kyllä mä uskon, että tulevaisuudessa. Tällä hetkellä kaikki teknologiat toimii siten, että se tallenne analysoidaan vastaanoton jälkeen, jolloin se ei ole reaaliaikainen. Mutta kyllä mä nyt 5-10 vuoden aikajänteellä, jos katsoo eteenpäin, niin uskon, että tämä on reaaliaikaista, jolloin ikään kuin sitä tekoäly analysoi sitä keskustelua jo vastaanoton aikana ja muodostaa siitä, mitä sanoisin, reaaliaikaista tukiälyä. Voi antaa tukea erotusdiagnostiikkaa. Me tiedetään, että lääkärillä on yleinen vahvistusharha, ikään kuin he asettaa työdiagnoosin ja todennäköisimmin epäilee yleisiä sairauksia, niin siinä tilanteessa tämä kuunteleva tekoäly voisi ehdottaa esimerkiksi erotusdiagnostisia vaihtoehtoja tai harvinaissairauksia tai jotain muuta, joka ei vaikuta lääkärille tulevan mieleen. Tämä toki vaatii siis jälleen kerran teknologisesti tosi monta kerrosta erilaisia teknologisia komponentteja, josta tämä muodostuu, mutta kyllä mä niin kuin visioajatuksena pidän tätä mahdollisena. Pitäisikö meidän sitten ohjelmoida sellaisia tekoälyjä tai tekoälyratkaisuja, jotka ottaisivat huomioon tällaiset vahvistusharhat ja muut, niin kuin ikään kuin tehtäisiin tästä bias aware tekoäly, joka ottaisi huomioon nämä? Kyllä, ehdottomasti koen, että meidän nykyisiä biaksia pitää korjata tekoäly. Tai meidän pitää olla varmoja siitä, että meidän biakset ei siirry tekoälyille. Että niin kauan kun me opetetaan tekoälyä ikään kuin jo olemassa olevan materiaalin myötä, niin sieltähän muodostuu näitä, mitä on muualla havaittu, että
niin kuin mitä vaikka juridiikassa on havaittu, että tuomarien ajatusvinoumat siirtyvät tekoälylle, jos niitä opetetaan sillä aineistolla. Niin ihan samalla tavalla lääketieteessä meidän pitää tunnistaa, minkälaisia paijaksia meillä on tällä hetkellä, miten ihmisten ulkomuoto tai potilashistoria vaikuttaa siihen, mitä lääkäri pitää mahdollisina diagnostisina vaihtoehtoina. Kyllä me pitää varmistaa, että tekoälylle näin ei siirry. Mutta samalla myös tunnistaa nämä tämmöiset ehkä lääkärin vastaanoton liittyvät, kuten tämä vahvistusharha tai että yleiset sairaudet ovat yleisiä harha. Ja tätä kautta parantaa lääketieteen laatua, että me tuetaan sitä ammattilaista vastaanotolla. Niin pitäisikö meidän ottaa jo huomioon tätä teknologista kehitystä jo siinä vaiheessa, kun hakeudutaan opiskelemaan lääketiedettä esimerkiksi, että nyt koko ammattikunnan tai tavallaan niin kuin ammatin luonne muuttuu tänä päivänä. Ja pitäisikö jo alkuvaiheessa opettaa kognitiivisia taitoja ja empatiaa lääkärille, että he pärjäisivät tulevaisuudessa. Mutta johtaisiko se sitten siihen, että jäisi vähemmän aikaa sille itse kontekstille, syvään osaamiselle, ulkoa opettelu on tosi tärkeää, koska pitää oppia tietyt asiat ulkoa, pitää tietää. Miten sä itse suhtaudut siihen ajatukseen? Pitäisikö meidän katsoa tavallaan uudestaan koko tätä asetelmaa, että miten lääkäreiksi opiskellaan, tullaan ja niin edelleen? Hirveän hankala kysymys. Tästä on siis, olen seurannut tätä keskustelua opiskelijavalinnoista kyllä pitkään ja ehkä yleinen kommentti on siihen se, että niin kun, ei me välttämättä tiedetä, saadaanko me sillä tavalla meille juuri parhaita lääkäreitä, mutta että se on ollut oikeudenmukainen ja riittävän hyvä menetelmä löytää nuoria ihmisiä, joilla on kykyä kasvaa lääkäreiksi. Ja me tunnistamme myös, että me tarvitaan eri tehtäviä erilaisia lääkäreitä. En osaa itsekään sanoa, minkälainen mä persoonapiirteeltä oli 19-vuotiaana, kun mä oon hakenut lääkiksi, mutta en mä missään tapauksessa ole sama ihminen. Niin voi olla, että mäkin olisin jollain mittareilla karsiutunut. Et tietyllä tavalla mä koen, että se on hyvä, että meitä on niin kuin kirjon joka päähän lääkäreitä, koska jos kaikki on empaattisia lääkäreitä, niin kuka tekee niitä tärkeitä lääkärintöitä, jota ei tehdä potilaskontekstissa, diagnostiikan tutkimuksia tai montaa muuta. Kyllä mä koen, että me tarvitaan erilaisia ihmisiä ja se on hyvä, että sitä kirjoa lääkäreissä on paljon. Siirrän tästä osin vastuuta myös niin kuin lääkärille itselleen, että kyllä ei meidän pidä ajatella, että meillä on fixed mindset ja me ei voida osata tai että mä oon tämmöinen. Kyllä tietyllä tavalla myös ammattilaisella itsellä on vastuu siitä, että hän oppii työuraa aikana uusia taitoja. Etenkin nyt kun miettii, kuinka paljon niin kuin lääketieteen muutosnopeus on kiihtyvä, siis ikään kuin toinen derivaatta on positiivinen siinä, kuinka paljon meillä tulee koko ajan uutta tutkimustietoa, niin kyllä niin kuin kaikilla toimialoilla myös terveydenhuollossa niin on vaatimuksena se, että sä pystyt koko ajan enemmän haastamaan itse omia ajatuksia ja kehittämään itseäsi sekä ihmisenä että ammattilaisena. Lääkärin näkökulmasta onko Dr. House hyvä vai huono lääkäri? Pakko myöntää, että mä en ole ikinä katsonut Dr. Housea, mutta saamani palautteen perusteella hän ainakin toimii omalla persoonallaan, mikä minusta on yleensä hyvä asia. Onko hänen persoonansa aivan täysin optimaalinen? Ei varmasti kaikkeen työhön, mutta osalle potilaista ilmeisesti näyttää toimivaa. Joku on diagnosoinut hänelle Aspergerin syndroomaa ja kieltämättä siinä on monia sellaisia viitteitä siihen. Rehellisesti sanottuna en ole ihan varma, haluaisinko mä olla hänen potilaana, jos kävisi niin iso vahinko, että joutuisin potilaaksi, niin, koska mun mielestä se empatian puute hänessä, niin se on ihan järkyttävää, tai sitten se ilmenee jotenkin erityisellä tavalla, joka ei käy ilmi ainakaan siinä vuorovaikutuksessa hänen ja potilaan välillä. Mutta jos olisit vakavasti sairas ja menisit päivystykseen ja sulle tarvittaisiin vaihtoehtona Dr. Housea, ja sit sä mietit, että sä tarvit nyt tähän kuitenkin kaikista osaavimman lääkärin, niin ottaisitko sä Dr. Housen siinä tilanteessa? Kyllä luultavasti, mutta en haluaisi, mutta näin siihen se perustuu, että hän on niin kova ammattilainen kerta kaikkiaan, niin paras diagnosoija siinä sarjassakin. Hän oikeastaan sen ansiosta yksinomaan säilyttää sen paikkansa, vaikka tekee mitä huvittaa. Kyllä, joo. Kyllä. Toki hän on viihdepersona hyvä, mutta kyllä mä tietyllä tavalla myös ajattelen, ei tietenkään näin ole, mutta että meillä on tietty määrä kapasiteettia, joka jakautuu. Niin aina jos ihminen on jollain tavalla ääri-ihminen, hän on äärimmäisen osaava jossain, niin
väistämättä se syö hänen kapasiteettia jostain muualta elämäosa-alueelta, kuten vaikka vuorovaikutustaidoista. No minkä vuoksi ihmiset ja nuoret ihmiset yleensä ottaen hakeutuvat opiskelemaan lääketiedettä sun mielestä? Hankala sanoa kaikkien mielestä. Kyllä mä edelleen tunnistaisin vahva auttamisen eetoksen. Itsehän on, siis kyllä mä oon aikana ajanut se, haluan auttaa ihmisiä, on syy, minkä takia mä oon lähtenyt lääkäriksi. Siihen osin vaikuttaa se, että mulla on 3 vuotta nuorempi kehitysvammainen pikkuveli, jota mä oon hoitanut koko lapsuuden ajan. Ja se on ikään kuin, mulla on ollut luontaista se ympäristö, missä mä oon kasvanut, että joku ihminen on riippuvainen mun avusta ja mä oon tottunut auttamaan. Luonnollisesti mulla on ehkä vähän vahvempi auttamisen eetos, mutta kyllä mä edelleen tunnistan, toki omasta lääkisajasta on 20 vuotta, kohta 15 vuotta, 20 vuotta siitä kun aloitin, niin ilmapiiri on tänä aikana voinut muuttua, todistusvalinta on voinut muuttaa sitä, minkälaisia ihmisiä hakeutuu lääkikseen. Mutta kyllä se edelleen, kun nuoria lääkäreitä näkee, niin kyllä heillä vahvana on se, että he haluaa tehdä auttamistyötä ja haluaa auttaa, parantaa ihmisiä. Onko nykyiset opiskelijavalinnat vanhentuneet? Että nyt ne perustuu enimmäkseen ulko-opetteluun ja taitoon ilmaista sitä asiaa, mitä on lukenut. Nyt menee ihan tosi alueelle, mitä en osaa, mutta en osaa sanoa, minkä takia ylioppilaskirjoituksissa mitattava oppimiskyky eroaisi siitä pääsykokeessa mitattavasta oppimiskyvystä. Kummassakin on kuitenkin se, mitä lääkärin tosi paljon tarvitaan, on halu oppia opiskella päivittäin jatkuvasti omaa tietoa ja sinnikkyyttä. Niin en mä osaa sanoa, kumpi sitä mittaa paremmin pääsykoe vai ylioppilaskirjoitukset. Kyllä. Ja taas ekonomistin näkökulmasta on hyvä, että ihmiset pääsevät työuraan alkuun nopeasti. Se ymmärrä ihmisiä, joka hakee 5-6 kertaa lääkikseen ja ikään kuin hidastaa työuraan alkuun pääsemistä, mutta maailmassa on muitakin hyviä työvaihtoehtoja kuin lääkis. No olisiko Suomessa kuitenkin ammattikunnan hyväksi, lääkärin ammattikunnan hyväksi se, että me koulutettaisiin lisää lääkäreitä sun mielestä? Tämä on taas tämmöinen ikuinen mielipideaihe, josta on 2 vahvaa mielipidettä. Mä haluaisin, että me käytetään lääkärin työpanos relevanttiin työhön ja käytetään se työpanos tehokkaasti. Pitää ottaa huomioon, että se ei ole pelkästään se lääkärin palkkakustannus, vaan lääkärin kynä on kallis. Eli keskimäärin reseptien kustannus yhteiskunnalle on suurempi kuin lääkärin palkkakustannus. Ikään kuin se, että se lääkärin määrä kertautuu kustannuksissa hyvin paljon. Lisäksi terveystaloustieteen perusperiaate on se, että terveyspalvelujen kysyntä on pohjaton. Niin mikä on se lääkärimäärä, millä me saavutetaan ikään kuin se riittävä hoidon taso? Kyllä mä sanoisin, että meidän pitäisi yhteiskuntana pärjätä nykyisellä lääkärimäärällä, jos miettii lääkärimäärä suhteessa populaatioon, mutta miettiä tarkemmin sitä, että mitä työtä tehdään, että tehdään vaikuttavaa työtä. Tällä hetkellä yksityinen bisnes näyttää monesti houkuttelevammalta kuin julkinen puoli lääkärille. Ja tässä on ikävä puoli, että se korreloi vahvasti palkkojen kehityksen kanssa, koska yksityinen pystyy maksamaan enemmän lääkärille. Niin onko tämä se koko selitys tässä vai onko jotain muita tekijöitä, jotka selittää, että miksi yksityinen on houkuttelevampi vaihtoehto lääkärille? No kyllä mä lähdin siitä, että ei meille tulla pelkästään palkan vuoksi. Meillä on myös hyvin paljon työsuhteisia työntekijöitä, jotka työskentelee samalla palkalla, mitä saavat muualta. Me tarjotaan ihmisille hallittavaa työaikaa, me tarjotaan ihmisille joustava työ, me tarjotaan ihmisille mahdollisuus tehdä semmoista työtä, joka ei kuormita heitä liikaa. Etenkin meillä on paljon uran alkuvaiheessa, perheen perustamisvaiheessa olevia lääkäreitä, joilla ruuhkavuosien takia elämässä on kuormitusta niin paljon muutenkin. Niin on tässä myös olemassa tämä, että me ollaan työnantajana joustava ja me tarjotaan semmoinen työmahdollisuus, että pystyy muusta elämästä suoriutumaan. Erikoistumisvaihe on aika rankkaa lääkäreille ja monet ei halua sitä välttämättä tehdä siinä vaiheessa, kun he ovat perheen perustamisvaiheessa. Olet aikaisemmin kehittänyt potilastietojärjestelmiä ja ollaan jo keskusteltu niistäkin, mutta mikä niissä on sellainen synti tai niin kuin ongelma lähtökohtaisesti, että miksi ajaudutaan jatkuvasti siihen tilanteeseen, että lääkärit eivät ole tyytyväisiä, järjestelmät ei toimi, maksaa hirveästi, lopputulos on sellainen, että sitä täytyy korjata monta vuotta sen jälkeen. Mikä niissä on teknologisesti niin haastavaa,
Että miksi ne menee niin usein pieleen? No, apotti ynnä muuta sellaista. Kyllä nyt sinänsä, jos miettii nykyisiä potilastietojärjestelmiä, apottia, montaa muuta. Mä tunnistan siellä teknologia, arkkitehtuuri, syystä johtuvia asioita. Eli kun näitä ei päästä rakentamaan puhtaalta pöydältä, vaan aina lähdetään siitä, että vanhan tiedon pitää integroitua, niin se luo aika vahvan semmoisen niin kuin polkuriippuvuuden niille, minkälaista arkkitehtuuria, minkälaista tietokantarakennetta, minkälaista toimivuutta lähdetään rakentaa. Plus se, että ylipäätänsä nykyisin monen käytössä olevan potilastietojärjestelmän arkkitehtuurinen perustaa vuosikymmenten takaa. Se asettaa tosi isoja haasteita. Siellä on vaikka semmoisia ohjelmistokieliä monessa käytössä, joista osaajia löytyy kourallinen. Eikä se asettaa ihan niin kuin rajoituksia sille, kuinka paljon niitä pystyy kehittämään. Sinänsä tuttu tilanne ilmeisesti tosi monelta toimialalta, että mikään kuin tosi, niin kuin mitä sanoisin, arkkitehtuurin syvä kerros on vanha ja sen päivittäminen, korvaaminen on tuskallista ja sitä siirretään myöhempään. Toinen on myös se, mitä olen entistä enemmän joutunut miettimään, on, että tukeeko se meidän prosessia optimaalisesti. Ne on pääsääntöisesti kehitetty aikana, että meillä oli ensin, me kirjoitettiin niihin paperisiin muistiinpanoihin, me käytettiin sanelikasetteja, sihteerit kirjoittivat koneella eri värisille lehdille, niin suurelta osin potilastietojärjestelmissä on vaan siirretty paperinen toimintamalli digitaalisiin järjestelmiin. Eli me ei olla mietitty sitä itse prosessia ollenkaan, vaan me ollaan digitalisoitu vaan sitä tapaa, miten tätä on tehty aikaisemmin. Kyllä. Eli meidän pitäisi myös uudistaa sitä tapaa, miten me kirjaamme näitä tietoja ja käsittelemme. Kyllä, joo. Mutta samalla se on myös, kuten nyt Apotissa on nähty, kun siinä on tuotu rakenteisen kirjaamisen ominaisuuksia, niin muutosvastarinta on tosi iso. Eli pitää ottaa myös huomioon se, että jos ammattilaiset on ajanut manuaalivaihteisella autolla 40 vuotta, niin automaattivaihteisto tuntuu oudolta, koska sä tarvit siihen mäkilähtöön nyt sen manuaalivaihteen. Eli niin kun se siirto pitää tehdä vähittäin, jos sitä toimintaa muutetaan. Kovin nopea, äkillinen muutos aiheuttaa niin paljon muutosvastarintaa, että kukaan ei enää uskalla tehdä mitään uusia muutoksia. Ja ne pitää palvelumuotoilla tosi hyvin. Eli pitää olla hyvää palvelumuotoilla, pitää ymmärtää prosessi hyvin, pitää olla hyvää käyttöliittymäsuunnittelua. Ja sen hyödyn pitää olla merkittävä, jotta ammattilainen siirtyy uuteen toimintamalliin. Eli ikään kuin uusi toimintamalli, joka ei tarjoa lisähyötyä ammattilaiselle, niin se on implementaatiovaiheeseen ihan mahdoton tehtävä. Ottaen kuitenkin huomioon sen, että missä työpaineessa sitä työtä tällä hetkellä tehdään. Kaikki semmoinen työ, joka ei suoraan liity siihen potilastyöhön, ylimääräinen potilastietojärjestelmään perehdytys ja muuta, siihen on hankala saada ammattilaiset sitoutumaan. Mutta siis osin, kyllä mä tunnistan siellä semmoisen, että se on arkisto. Sä katsot niitä kantatietoja, niin se kertoo, mitä on tehty. Lääkärin kirjaus kertoo tosi paljon esitietoja. Siinä on se haastatteluosuus, kertoo oireiden etenemisestä, monesta muusta. Siinä on kuvattu status tosi hyvin. Polve on väännelty, käännelty, tutkittu liikkuvuudet, stabiliteetit, monet muut turvotukset, kuvataan sitä. Kuvataan liikkuvuutta, montaa muuta. Mutta jatkosuunnitelmaosuus, joka itse asiassa ratkaisee sen, että mitä tapahtuu tulevaisuudessa, niin se ei kauhean hyvin ohjaa työtä eteenpäin. Että jos miettii, että meillä olisi semmoinen CRM-järjestelmä jollain myynnissä, johon kuvataan tosi hyvin asiakkaan kanssa käyty haastatteluja, kuvataan mikä oli neuvottelun tilanne, mutta ei kuvata jatkotoimia, mitä tapahtuu tulevaisuudessa, miten liidin kanssa edetään, miten kauppa closataan. Eihän kukaan käyttää semmoista CRM-järjestelmää, joka ei tue myynnin etenemistä. Mutta ei meidän potilastietojärjestelmät tue hoitoprosessin etenemistä kovin optimaalisesti. Oi vitsi, toi on hyvä pointti. En ole ajatellutkaan tuota. Ja kun siis hoidon vaikuttavuushan tapahtuu vastaanoton jälkeen. Hyvin harvassa hoidossa se hoidon vaikuttavuus tapahtuu vastaanotolla, vaan nimenomaan mitä meillä tapahtuu vastaanoton jälkeen. Tehdäänkö niitä asioita, mitä on suunniteltu, otetaanko lääkettä, mitä on suunniteltu, tapahtuuko kontrolli, kuntoutustoimet, mitä on suunniteltu. Sieltähän se hoidon vaikuttavuus suurelta osin syntyy. Meidän järjestelmät ei tue tätä kauhean hyvin. Apotti. Sitä on kritisoitu, mutta minulla ei ole valitettavasti riittävästi yksityiskohtia siitä, että miksi se on huono. Pystytkö avaamaan, millä kaikilla tavoilla Apotti on epäonnistunut järjestelmä? En mäkään halua liikaa Apottia kritisoida. Viittaan tässä ehkä tuoreeseen raporttiin, joka näin, että Apotissa ei ole riittävästi huomioitu ammattilaisten prosesseja ja sujuvaa työnkulkua. Eli osin Apotin kehittämistä on ohjannut tiedolla johtaminen tai muut tavoitteet. Se on mun näkökulmasta, mä oon sitä hieman käyttänyt silloin Apotin alkuvaiheessa, työskentelin silloin osa-aikaisesti Malmin päivystyksessä ja tuli Apottia käyttäneeksi. Se on opittava, se oppimiskäyrä on vaan tosi pitkä. Siihen pitää haluta. Se pitkä vai jyrkkä?
loiva ja pitkä. Eikä ikään kuin, niin kuin sitä pitää osata ja haluta. Mä tunnen ihmisiä, jotka tykkää Apotista, tykkää Apotin ominaisuuksista, mutta ne ei yleensä ole mediaanilääkäreitä. Ne ei ole ikään kuin tavallisia käyttäjiä, vaan ne on ehkä teknisesti perehtyneempiä ammattilaisia, jotka siitä tykkäävät. Niin herää ehkä kysymys, että onko Apottia speksaamassa ollut käyttäjiä, mediaanikäyttäjiä, vai onko siellä ollut speksaamassa teknisempiä ammattilaisia, jonka näkökulmasta se toiminnot on suunniteltu. En tiedä. Eli ei ole kuultu riittävästi lääkäreitä. Joo, kyllä mä näen, että suunnittelus, validaatio, testaus, käyttäjien kuuleminen, demoileminen, protoileminen, varhainen testaaminen on hirveän tärkeää. Ja ehkä Apotin yksi iso riski on ollut se, että se on tehty isona mammutihankkeena, joka on ensin kehitetty ja sitten käyttöön otettu. Olisiko se toiminut paremmin, jos olisi otettu käyttöön moduuli kerrallaan, palanen kerrallaan, erikoisala kerrallaan ja sitä olisi kehitetty iteratiivisesti, jolloin niin paljon asioita ei olisi löyty lukkoon ennen lopullista valmistumista. Se kuitenkin huomioitava, että oma kokemus myös testaamisesta on se, että jos testaa kehittää potilastietojärjestelmiä, niin lopullista käytettävyydestä ei ikinä saa proto- eikä demoympäristössä eikä testiympäristöstä kuvaa. Vasta sitten, kun sä pyörität sillä sitä niin kuin perusprosessia, vastaanoton prosessia, työpäivän prosessia kymmeniä kertoja, toki huono käytettävyys jää heti kiinni, mutta sitten alkaa päästä kiinni siihen todelliseen käytettävyyteen. Ja tämä on haaste, koska tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää kehitystyössä päästä mahdollisimman nopeasti tuotantoympäristöön, jotta me saadaan oikeaa palautetta. Ehkä tämä voi olla yksi juurisyy Apotin epäonnistumiseen, että sitä on protoiltu ja kehitetty liikaa pullossa, jolloin tuotanto on ikään kuin isot ongelmat ovat paljastuneet vasta laajassa tuotantokäytössä, johon koko järjestelmä tuotiin kerralla. Nyt varmistan kuitenkin sun näkökulmasta, kumpi on suurempi ongelma, se, että siinä ei ole riittäviä ja hyviä ominaisuuksia vai se, että siinä on liian pitkä oppimiskäyrä? Liian pitkä oppimiskäyrä. Kyllä siinä ominaisuuksia riittää. Musta saamani palautteen mukaan se on lentotukialus. Mutta lentotukialuksessa on paljon opittavaa ja ymmärrettävää, jotta sä pystyt operoimaan sillä hyvin. Jotenkin tuntuu nurinkuriselta, että sellaiset ihmiset, joilla on hyvät kognitiiviset kyvyt, niin kuin lääkärit, eivät pysty oppimaan sellaista järjestelmää. Vai onko ongelma ajan puutteessa? On siellä varmasti ja ammattilaisia, jotka sitä pystyy käyttämään, mutta sitten, että tukeeko se niitä ammattilaisten ydinprosesseja. Nyt mennään tosi heikolle jäille, koska ne ei ole käyttänyt Apottia vuosikausiin. Tiedän, että siihen on tehty parannuksia, mutta niin kun, se, mikä on myös potilastietojärjestelmiä ja ylipäätänsä ammattilaisten järjestelmien kehittämisen ongelma on se, että jos me pakotetaan ammattilaiset yhteen tiettyyn polkuun, me ajatellaan, että meillä on optimipolku, miten toimitaan, niin se niin kuin one size doesn't fit all. Ei se toimi kaikille. Niin meidän pitää myös sallia tietyllä tavalla järjestelmässä jonkun verran joustoa käytettävyydessä ammattilaisen polussa toiminnoissa, jotta se tukee optimaalisesti isompaa joukkoa ammattilaisia. Ja etenkin kun puhutaan, että otetaan vaikka sairaanhoitopiirille uusi järjestelmä, niin jos se ei sovi 20% ammattilaisista, että se tukee 80% optimaalisesti, onhan sitä aika iso käppi ammattilaisissa, joka ei tykkää siitä. Se on iso haaste. Myös yleensä kun ajatellaan, että kehitetään kuluttajasovellusta, niin jos saadaan markkinasta 10% pelaamaan peliä, niin se on hyvä suoritus. Mutta ammattilaissovelluksista sun pitää saada 95% olen tyytyväisiä. Se haaste on paljon isompi. Niin, eli voi ajatella, että jos Apotti olisi peli, niin toiset tykkäsivät siitä kovasti, toiset taas ei. Mutta näissä ammatilliseen käyttöön tarkoitetussa järjestelmässä meillä ei ole varaa sellaiseen peliin. Juuri näin. Se täytyy toimia. Kyllä. Lähestulkoon kaikilla. Joo. Se mikä peleissä on, että peleissä voit tavoitella niin kuin haters ja lovers. Ei sillä väliä, jos joku vihaa, ne ei pelaa sitä, ne pelaa muita pelejä. Mutta sulla on tietty joukko, joka pelaa ja tuo sulle tuloja. Se riittää. Mutta ammatillisissa järjestelmissä et voi ajatella näin. Eikä se designin peli ole ihan erilainen, mitä tavoitellaan. Tarkoittaako tämä nyt sitten sitä, että Apotti-järjestelmä tavallaan pakottaa käyttäjänsä vangiksi, joutuu tekemään asioita tietyllä tavalla, jotta Apotista saa mitään irti? Sanoitko, että siltä se musta kuulostaa? Että niin kun, siinä on luotu prosesseja ja toimintamalleja, etenkin mun käsityksen mukaan kirjaamiseen, jossa sitten ne eivät tunnu ammattilaisista luontevilta ja hyviltä. Ja sitten ikään kuin, että jos sun perusprosessissa, prosessi, mitä sä toista 20 kertaa päivässä, sulla joka ikinen kerta joku kohta ärsyttää, niin onhan se ärsytys aika jatkuva. Vähän niin kuin Teams kaatuisi aina jokaisen kokouksen aikana. Tai muuta vastaavaa tämmöistä tökkimistä, niin kyllä mä ymmärrän niitä joitakin ammattilaisia,
että sitten sen järjestelmän käyttö ei tunnu hyvältä ja sinne sitten kehitetään. Ihminenhän on sopeutuva eläin, joka kehittää väistämistoimintoja. Eli sitten ammattilaiset sopeuttavat omaa toimintaansa järjestelmään, joka sitten taas ehkä johtaa siihen, että järjestelmän alkuperäisiä tavoitteita tiedolle johtamisesta ei saavuteta, kun ammattilaiset löytää. Kyllä ammattilaiset on hyviä löytää vaihtoehtoisia polkuja järjestelmissä, vaikka siellä olisi pakotettu polku. Pitäisikö meidän sitten rakentaa sellainen järjestelmä, joka olisi, miten mä sanoisin, jota lääkäri voisi rakentaa itselleen erilaisista palikoista itselleen sopivaksi, vai mikä olisi se ratkaisu tähän? Joo, kyllä mä jonkunlaisen kustomoinnin näen hyvänä. Ammattilaiset myös tykkää henkilökohtaisesta kustomoinnista, mutta sitä käyttää yllättävän harva. Kyllä se on kuitenkin hyvä, että me valtaosalle käyttäjistä lyödään peruspohja. Aivan kuten kaikissa, otat minkä tahansa kuluttajapalvelun, niin ei sulle haluta antaa kovin paljon vaivaa ikään kuin sen palvelun käytön aloittamisessa, vaan sulle luodaan perussetappi, millä sä lähdet liikkeelle, jotta sä pääset alkuun mahdollisimman sujuvasti. Mutta edistyneille käyttäjille ja jossain vaiheessa, kun käyttää enemmän kotona järjestelmän kanssa, niin kyllä mä näen hyvänä, että sitä pystyy modifioimaan omiin tarpeisiin. Mutta ehkä tuohon alkukommenttiin, mistä vielä lähit. Käsittääkseni yksi Apotin isoja harmistuksen kohteita ammattilaisilla on rakenteiden kirjaaminen. Eli jos me mennään tuohon äskeiseen esimerkkiin, kun tutkin flunssapotilasta ikään kuin perinteisesti sinne on ikään kirjoitettu vapaana tekstinä. Olet varmaan katsonut omia potilaskirjauksia, sinne kirjoitettu, että keuhkot siistit ja sydämestä ei sivuja, niin se lukee vapaana tekstinä. Mutta Apotissa ainakin jossain vaiheessa sinne sitten ikään kuin pudotusvalikoista valittiin keuhkoauskultaatio ja sen tulos. Ja mun mielestä on tässä tämmöinen asia, että niinku tekoälyn pitäisi pystyä tämä tekemään. Eli meidän pitää sallia ammattilaisille mahdollisuus kirjoittaa itse, käyttää ambit-scrapingia, käyttää sanelua, käyttää rakenteista kirjaamista ja tekoäly pystyy konvertoimaan näitä muodosta toiseen. Eli ammattilainen pystyy joko lukemaan rakenteista kirjaamista tai hän pystyy lukemaan vanhaa vapaata tekstiä. Hän pystyy syöttämään tekstiä eri muodossa ja tekoäly tekee konversion näiden välillä. Eli me saavutetaan rakenteisen kirjaamisen hyödyt, mutta samalla me sallitaan ammattilaiselle joustavuus omaan työnkulkuun. Tämä näen, että mitä mä sanoisin, omiin silmiin yksi selkeä tulevaisuuden kehityskulku on tähän suuntaan. Olisiko siinä sitten sellainen unelmakäyttöliittymä sinulle, että voisi keskustella suoraan ihan epämuodollisesti ihmiskielellä järjestelmän kanssa? Siis se on palanen unelmakäyttöliittymä, mutta meidän pitää ottaa myös huomioon, en mä halua puhekäyttöliittymää, koska meidän pitää käsitellä vastaanotoaikana hirveän paljon informaatiota. Mä tarvitsen hyvän visuaalisen dashboardin potilaan tilanteesta. Se sisältää niin paljon informaatiota, että puhekäyttöliittymä ei pysty sitä 20 minuutin aikana edes syöttämään ulospäin. Et kuitenkin nopein tapa ihmiselle hakea informaatiota on niin kuin visuaalinen dashboardi sekä lukeminen. Mutta mä toivon tulevaisuudessa, että kun mä käyn sitä vastaanottoa läpi, niin se tekoäly tukee. Se tunnistaa, mikä on konteksti, tunnistaa, mitä diagnoosia mä keskustelen potilaan kanssa, tukee mua siinä omassa työssä. Plus yksi asia, mitä mä toivon tosi paljon tulevaisuuden käyttöliittymältä on se, että se auttaa mua oppimaan. Asia, mitä mä teen itse, kun mä keskustelen ChatGPT:n kanssa, jos mä oon keskustellut jostain asiasta, niin sehän periaatteessa tyhmentää mua, koska se kysyy multa. Mä siirrän sille ongelmaa, mutta mä kysyn siltä lopuksi, mitä mun tästä pitää oppia, mistä mä se voi oppia, jotta mä samalla, kun mä kysyn siltä, niin mä samalla opin itse. Eli mä ikään kuin sen pienen mikrooppimisen hetken koitan siihen ChatGPT:n käyttöön sisältää ja joihinkin omiin tämmöisiin ChatGPT:n, mikä ne vakiomallit, mitä siellä on, mä ikään kuin sinne asetuksia laittanut sen, että se aina lopuksi antaa mulle myös semmoisia niin kuin oppimisvinkkejä. Niin samalla tavalla mä toivon lääkärin työssä, että jos se kerran analysoi mun vastaanottoja, niin se antaa mulle palautetta mun työn laadusta, kertoo muuten mitä oppia. Eli meidän pitää saada ihmisille, niin kuin pedagogiikan, mielestäni yksi hienompia termejä on särö. Jotta ihminen oppii, sillä pitää olla särö. Eli pitää syntyä särö siihen ammattilaisen kuoreen, että hän tunnistaa, että hänellä on osaamisvaje ja sitä haluaa korjata sen särö ja opiskella. Niin mä haluan, että me tuodaan niin kuin systemaattisesti tuodaan ammattilaiselle insightia siitä, että missä hänellä on oppimisvajeita posin kautta. Tuodaan hänelle, että tässä sä oot hyvä, tässä oot tosi hyvä. Mutta meidän pitää tunnistaa myös se vinooma, että ammattilaiset aina haluavat vahvistaa omia vahvoja alueitaan, eivätkä halua systemaattisesti etsiä omia sokeita pisteitä ja niin kuin korjata omia heikkouksia, mikä johtaa niin kuin kertyessään yliajan entistä vahvempaan vinoumaan toimintamalleissa. Mä toivon, että tulevaisuudessa tekoälyjärjestelmät auttaa meitä tunnistaa meidän osaamispuutteita ja auttaa meitä oppia.
erittäin hieno metafora ja analogia tuosta säröstä. Muistaakseni Nassim Taleb oli kirjoittanut tästä, että mikä on epäorgaanisen ja orgaanisen objektin tai olion ero on se, että kun orgaaniseen olioon tulee joku, no käytetään vaikka tätä analogiaa särö, niin se ylikompensoi sitä. Kun se korjaa sen, niin se paranee ja samalla se lisää jotain muita ominaisuuksia ja se vahvistuu. Toisin kuin vaikkapa mekaaninen kello, jos siihen tulee isku, niin ei se siitä enää korjaannu. Niin hirveän hieno. Ymmärrän, mitä tarkoitat. Mutta oli myös hyvä, koska tämä on siis yksi myös vinooma, minkä mä oon tunnistanut lääkärin työssä. Jos mulle lääkärin tapahtuu hoitovirhe, mä ylikompensoin sitä lopun työuraani. Eli tietyllä tavalla mä haluan varmistaa, että mä en toista samaa virhettä, jonka takia mä ehkä vähän liikaa poissuljen sitä hoitovirhettä, minkä mä oon tehnyt niin tulevaisuudessa. Jonka takia mä uskon, että jokaisen terveydenhuollon ammattilaisen ikään kuin vinooma paletti pään sisällä on erilainen, joka johtaa siihen, että me jokainen ajatellaan hieman eri tavalla laadusta ja potilaan hoidosta. Meillä ei voi muodostua niin kuin täysin yhtenevää käsitystä optimaalisesta hoidosta, koska meillä jokaisella on omat henkilökohtaiset vinoomat ja historiat. Mutta jos tarkennan vielä yhtä asiaa, mistä juteltiin aikaisemmin sun kanssa, eli unelmakäyttöliittymästä, niin voisin kuvitella, että myös sellainenkin toimisi, että sen dashboardin voisi rakentaa ikään kuin lennosta, tai taustalla olisi jo jotain tämmöisiä esikustomoituja vaihtoehtoja, ja tavallaan edelleen se käyttöliittymä olisi sellainen, että voisi sanoa vaikkapa, että kerääpä mulle, tee yhteenvedon tämä potilaan hoitohistoriasta viimeisen 10 vuoden aikana, ja se voisi rakentaa tämän lennosta. Toimisiko tällainen? Joo, kyllä mä näen, että toimii. Pakko tässä antaa kehuja CGI-tiimille, joka on Omni 360 Copilottia rakentanut. Siellä Aapoit-kumppanit tehdään loistavaa työtä ja yksi hienommista innovaatioista, mikä on hetkeen tullut niin kuin terveydenhuollon potilastietojärjestelmän markkinalle, niin siellä nimenomaan on tämä, että Copilotti hakee sitä tietoa, se hakee potilashistoriasta, tekee sitä koosteita ja se tekee valmiiksi yleiskoosteen potilaasta ja sitten kun se tietää, millä tulosyillä potilas tulee, niin se tekee niin kuin kontekstikohtaisen koosteen lisäksi. Että jos potilas tulee selkäkivulla, niin se tekee selkäkipuhistoriasta koosteen. Tosi näppäriä oivalluksia. Ja jälleen kerran, että tee kooste potilaan terveyshistoriasta, niin tähän koskee joka käyntiä. Eihän sitä komentoa kannata jättää sulle, vaan se kannattaa tehdä johonkin valmiiksi. Kun me tiedetään, että potilas on tulossa, silloin ajanvaraus on työlistalla, niin tehdään se kooste valmiiksi. Kyllä mä näen, että tämä on tulevaisuutta, että ehdottomasti siis, koska tästä on hyviä esimerkkejä tuotteita olemassa, jossa validaatiotutkimus on menossa markkinalla käsittääkseni tällä hetkellä, teho- ja turvallisuustutkimus, en tiedä mitä kaikkea siellä tutkitaan, niin kyllä mä näen, että tämä on yksi sellainen selkeä niin kuin tekoälykomponentti, joka tulevaisuudessa tulee olemaan osa potilastietojärjestelmiä. Näissä potilastietojärjestelmän kehitysprojekteissa, niin pitäisikö lääkärin johtaa teknologiatiimiä vai riittääkö, että teknologiajohtaja ymmärtää lääketieteen kontekstia? Mä uskon, että tässä on ikinä mitään optimitilannetta. Tämä on trade-offia. Tämä on hyvin persoonakohtaista. Ja. Ensinnäkin meillä on hirveän vähän lääkäreitä, joilla on riittävää teknologista osaamista. Ei mullakaan ole, että mä pystyisin vetämään teknologiatiimiä, koska siinä sun pitää ymmärtää ohjelmistokehityksen periaatteita niin paljon paremmin. Nykyinen malli, millä toimitaan terveystalous, missä meillä on tuoteomistajatiimi, on mielestäni ihan unelma. Eli meillä on tuoteomistajatiimi, joka omistaa tuotteen. Voisitko kuvailla vähän sitä, että miksi se toimii hyvin? Se toimii hyvin sen takia, että siinä on jaettu päätöksenteko matala kynnys. Meillä on vahva kommunikaatio, me tehdään paljon yhteistyötä, koska niin kuin se pitää tunnistaa se vaihe, missä sen oman työn rajahyöty alkaa jo heikentyä. Eli mä kuitenkin tuon suurimman lisäarvon kehityksen sillä, että mä tuon sinne sen lääkärin näkemyksen. Ja jälleen kerran, jos yksi lääkäri tuo liikaa näkemystä, se vinouttaa. Me tarvitaan paljon lääkäreitä. Meidän pitää tunnistaa, missä vaiheessa meidän pitää sitouttaa 10 lääkäreitä, missä vaiheessa 100 lääkäreitä sille validaatiolle, että me ollaan että me saadaan varmistettua hyvä lopputulos. Niin en mä näe, että se lääkärin työpanos teknologiatiimin vetäjänä on olennainen. Olennaisempaa, että se tiimi, joka johtaa tuotetta, niin siinä on kliinistä osaamista mukana, joka pystyy priorisoimaan kehitettäviä asioita ja tuomaan sinne päätöksentekoon riittävän aktiivisesti lääketieteellistä osaamista.
Ja kun kyse ei ole pelkästään siitä, että asioita on helppoa tehdä. Se ei ole kyse pelkästään siitä, että hän käyttelee hyvää tuotetta, vaan pitää miettiä, että on helppoa tehdä oikein. Yksi sellainen slogan, jota me käytetään. Eli pitää tunnistaa se, että sen pitää olla helppoa tehdä, sen pitää olla ammattilaisille hyvä, sen pitää olla ammattilaisille toimiva, sujuva, kognitiivisesti mukava. Mutta samalla me tiedetään, että meillä on tiettyjä juurisyitä, jotka johtaa meillä vaaratapahtumiin, palautteisiin, laadun heikkenemiseen. Niin meidän pitäisi tunnistaa, että se järjestelmä tukee myös oikein tekemistä. Että se niin kuin, tehdään oikean mittaisia sairauspoissaolotodistuksia, tehdään oikeita laboratoriotutkimuksia tässä diagnoosiepäilyssä tai muuta vastaavaa. Eli meidän pitää ohjata myös sitä oikein tekemistä. Tässä tulee sitten vain isoksi haasteeksi kohtalaisen nopeasti se, että koska me ollaan lääkintälaitteen puolella ja siinä on semmoinen iso tekninen rajaveto tällä hetkellä. Ei haluta myöskään välttää sitä, että me ei tehdä lääkintälaitteita, mutta pitää myös tunnistaa se, että onko rajahyöty lääkintälaitteeksi siirtymisestä niin iso, että siihen kannattaa mennä. Joo, lääkintälaitteissa on varmasti tapahtunut monia edistyksiä ja innovaatioita viime vuosina, mutta taas digin puolella niin potilastietojärjestelmällä on niin huono maine, että taas minusta tuntuu välillä, että ne vetää sen koko huomion ja sitten vaikuttaa siltä, että oikeita innovaatioita digin puolella ei tapahdukaan, vaan on jatkuvasti jotain ongelmia. Niin onko kuitenkin tapahtunut digin puolella jotain sellaisia murroksia ja innovaatioita viime vuosina, mitkä on jäänyt huomaamatta meiltä tavallisilta kansalaisilta, kun ollaan keskitytty vaan kritisoimaan potilastietojärjestelmiä? No kyllä mä sanon, että se, ehkä puhuttiin aikaisemmin Kanta-arkistosta, niin siihen liittyvää, se on tosi vähittäinen, tosi hitaasti tullut murros, mutta kyllä Kanta-arkiston käytettävyys rajapintojen kautta on jatkuvasti parantunut. Kyllä siinä on semmoinen iso teknologinen murros, joka alkaa ikään kuin kertautua lähivuosina. Sehän on monesti myös, että ensin tekninen kyvykkyys syntyy, se ei vielä näy, mutta sitten kun teknisen kyvykkyyden päällä rakennetaan palveluita, niin sitten se tulee vasta näkyväksi. Mutta kyllä tämä nyt on kaikille näkynyt. Etävastaanotot on ollut iso teknologinen murros, joka on muuttanut terveydenhuoltoa viimeisen 10 vuoden aikana. Toki ei ollut piilossa kenellekään terveydenhuollon loppukäyttäjälle. Että mä semmoista täysin piilossa olevaa isoa teknologista murrosta, niin semmoista en kyllä tunnista. Miten itse suhtaudut etävastaanottoon? Onko se hyvä asia? No itselläni ehkä tähän kohtalainen vinooma, koska olen viimeiset 10 vuotta kehittänyt etävastaanottoja sekä teknologiaa että liiketoimintaa että palveluita. 2015 pitänyt omat etävastaanotot, kehittänyt chatbot-teknologiaa, sen jälkeen perustanut firmaa, jossa myytiin etälääkäripalveluita pienille lääkäripalveluille ennen koronaa ja korona-aikana. Ja terveystalossa aloitin digiterveyden ylilääkärinä etäpalveluiden kehittämisessä, niin se on tietyllä tavalla ollut olennainen osa tätä mun työuraa viimeiset 10 vuotta. Mikä on ollut älyttömän hyvä tähän tekoälymurrokseen tullessa, koska mä oon jo viimeiset 10 vuotta tehnyt siitä, että mä olen kehittänyt teknologiaa ja liiketoimintaa, joka on haastanut toimialan vakiintuneet konventioita, jossa on joutunut jatkuvasti puolustamaan omaa näkemystä, jossa on joutunut pohtimaan prosessinäkökulmaa, ammattilaispotilasnäkökulmia, joutunut tosi paljon miettimään integraatioita ja monia muita. Tästä on ollut tosi paljon hyötyä, kun miettii, että miten nyt sitten tässä seuraavassa teknologisessa murroksessa tekoälyssä tätä sovelletaan. Mun mielestä etävastaanotot on ollut hyvä asia. Ja kuten ihan alussa mainitsin, se mitä mä haluan kehittää on skaalautuva terveydenhuolto. Mä en näe, että me lähivastaanotoissa päästään kovin isoon skaalautuvuuteen. Mitä skaalautuminen muuten tarkoittaa tässä teidän alan kontekstissa? No kyllä mä tässä ensisijaisesti puhun skaalautuvuudella tuottavuuden kasvusta. Eli paljon me tuotetaan jotakin. Onko se sitten vastaanottoja, onko se potilaskontakteja, jotain muuta. Vaikuttavuus on sitten ikään kuin seuraa, paljonko me tuotetaan terveyshyötyä. Sen mittaaminen on niin älyttömän paljon vaikeampaa, että sen takia mä puhun enemmän tuottavuudesta ja skaalautuvuudesta. Ja oma ajatus, minkä takia etävastaanottoja alun perin lähinkin kehittää, on se, että koska lähivastaanotot eivät skaalaudu, meidän pitää muodostaa digitaalisia asiointipolkuja, jossa ihmisten terveyshuolia ja terveysongelmia pystytään hoitamaan ja muodostaa niihin skaalautuvia teknologioita.
Ne oli alkuvaiheessa teknologiat, oli chatbotteja, jossa kysytään esitietoja potilailta. Nyt meillä on kokonaisia oirearvioita, jossa päästään niin kuin huomattavasti paljon parempaan tarkkuuteen, mihin vanhalla teknologialla. Tekoäly tulee varmasti muuttaa tätä pelikenttää vielä tulevaisuudessa. Ja syy, minkä takia mä oon niin älyttömän innostunut tekoälystä, on myös se, että tietyllä tavalla etävastaanottojen, chat-vastaanottojen, bottien skaalautuvuudessa, kehityksessä alkoi rajahyöty olla aika aleneva. Eli me niin kuin teknologian rajat alkoi tulla vastaan, että kun kehitetään algoritmipuustoa, niin ikään kuin sen uuden haarautumiskohdan rajahyöty alkaa olla tosi pieni, koska niistä puustoista alkaa muodostua jo aika massiivisia, niin näen, että generatiivinen tekoäly tarjoaa tähän sen, mitä nyt sanoisin, kaivatun työkalun, mitä on itse kaivannut etävastaanottojen skaalautuvuuden kehittämisessä. Ja samalla se avaa kokonaan uuden pelin myös lähivastaanottojen laadun, vaikuttavuuden, tuottavuuden kasvuun näiden ambient scribing teknologioiden tai potilastietojen esivalmistelu ja esiseulonnan tiivistämisen myötä. Ja lisäksi etävastaanotot vapauttaa potilaan aikaa. Se, mitä terveydenhuollossa perinteisesti ei ole ajateltu, on se, että potilaan matka-ajalla on joku kustannus yhteiskunnalle. Jos mietitään yhteiskunnallisesta näkökulmasta, niin matka-aika on ihan todellinen kustannus, vaikka terveydenhuollon perinteisissä kustannusarvioissa potilaan matka-aikaa ei millään tavalla huomioida. On siellä työnantajan näkökulmasta iso ero, että matkustaako potilas lähivastaanotolle vai asioiko hän toimistolta tai kotoa etäkanavien kautta, jos se sama asia saadaan hoidettua laadukkaasti ja potilasturvallisesti. Ennen kuin potilas päättää käydä lääkärin luona etänä, niin olettaisin, että pitäisi olla jonkinlaista tietoa siitä, että sopiiko etävastaanotto potilaalle, niin eikö tähän liity sellainen ongelma, että potilas ei itse ole tietoinen ongelman vakavuudesta välttämättä ja käykö siinä usein sillä, että lääkäriltä jää huomaamatta moni asia etävastaanotolla? Tosi hyvä kysymys. Tästä syystä meillä terveystalossa on käytössä oirearvio, johon pyritään aktiivisesti ohjaamaan potilaita, joita me edelleen jatkuvasti kehitetään siitä syystä, että oirearvion jälkeen arvioidaan hoidon kiireellisyys, oikea kanava, oikea ammattilainen. Eli sitä kautta etävastaanotolle ohjautuu niitä potilaita, joita pystyy etänä hoitamaan. Ja siinä on myös se iso vinooma, minkä itse ammattilaisenakin huomaan, että jos potilas tulee jo etävastaanotolle, niin lääkäreillä, terveydenhuollon ammattilaisilla on pieni sisäänrakennettu kynnys ikään kuin yrittää hoitaa tämä asia, kun potilas nyt on täällä ja ehkä välillä otetaan enemmän riskiä kuin mitä olisi suotavaa. Että kyllä mä oon samaa mieltä, että on hyvä, että etäkanavissa on oirearviotyökalu, joka arvioi niitä oireita ennen etävastaanotolle ohjaamista. Ja kun on paljon myös etävastaanottoja kouluttanut ammattilaisille, niin aivan hirveän tärkeä asia on joka ikisellä etävastaanotolla arvioida, sopiiko tämä yksittäinen potilas tässä tilanteessa etänä hoidettavaksi. Ja jos se ei sovi, niin potilas pitää ohjata semmoiseen hoitopaikkaan, johon hän kuuluu. Nykyisin se osuus, korona-alkuvaiheessa ihmisillä oli tosi paljon enemmän epätietoisuutta, mitä pystyy etänä hoitamaan. Se työ oli hirveän paljon hankalempaa. Mutta nykyisin ihmisillä on jo näiden vuosien aikana alkanut itselleen muodostua hyvä kuva siitä, mitä etänä pystyy hoitamaan. Se on koko ajan parempaa se asiakasohjautuminen. Uskotko, että kuitenkin etävastaanotto ei välttämättä sovi joillekin ihmisille ollenkaan? Uskon, eikä se sovi kaikille ammattilaisillekaan. Että kyllä me tiedetään ikään kuin, siitä syystä on mielestäni hyvä, että ammattilaiset saa itse myös valita, että tekeekö he etävastaanottotyötä, jotta ne ammattilaiset, jotka haluaa tehdä etävastaanottotyötä, haluaa siihen perehtyä, haluaa oppia kommunikaatiotavat etävastaanotolle, niin tekevät etävastaanottotyötä. Sanoisin, niin kuin siis, en tunnista isoa potilasryhmää, mikä nyt ei sinänsä etävastaanotolla pystyisi hoitamaan. Okei, toki jos et pysty teknologiaa käyttämään, niin luonnollisesti silloin etävastaanotto ei onnistu, mutta onnistuuko etävastaanotto jonkun muun avustamana? Kyllähän kotihoidossa käytetään paljon etävastaanottoja, jossa hoitaja on potilaan luona ja lääkäri on etänä. Eli voi olla myös avustettuja etävastaanottoja. Enemmän ja paljon olennaisempaa on se, että onko se käynnin syy sellainen, että soveltuuko se etävastaanotolle, kuin lähtökohtaisesti onko potilaan ominaisuudet sellaiset, soveltuuko hän etävastaanotolle. Kyllä se käynnin syy on se tärkeä luokitteleva muuttuja siinä. Puhuttiin aikaisemmin, tai mainitsit tuottavuuden kasvun, niin mitä tuottavuuden kasvu tarkoittaa keskimääräiselle lääkärille tulevaisuudessa? Tarkoittaako se sitä, että lääkärin pitäisi tehdä enemmän, vähemmän
vai paremmin työtä? Kyllä mä näistä kaikista tärkeimpänä pidän sitä, että me tehdään paremmin työtä. Niin kuin terveydenhuollon laatu on myös semmoinen, niin kuin me ei voida ikinä saavuttaa absoluuttista laatumaksimia. Ja toki jossain vaiheessa meidän pitää myös tunnistaa, että mikä on ylilaatua, mikä on ylilaatua myös hukkaa tietyllä tavalla. Mutta en mä usko, että me tehdään tulevaisuudessa kuitenkaan vähempää työtä. Me nähdään väestön ikääntyminen, monet muut trendit ja terveystaloustieteen perusperiaate terveydenhuollon pohjattomasta kysynnästä on kuitenkin siellä taustalla edelleen olemassa. Tehdäänkö me enemmän työtä? Tehdäänkö me enemmän vastaanottoja? Voi olla. Toivon myös, että sitten monet hyvinvointialueen johtajat on kuitenkin sanonut, että ikään kuin, että ei vaikuttavuutta ei tapahdu, jos ei ole saavutettavuutta. Että kyllähän potilaan pitää päästä vastaanotolle, jotta ikään kuin sitä hoidon vaikuttavuutta pystytään tuottamaan. Toki tulevaisuudessa voi olla, että osa hoitoprosessista hoituu digitaalisissa kanavissa. Tekoäly todennäköisesti pystyy tuomaan sinne niin sujuvaa vuorovaikutusta, että se osin korvaa yksittäisiä vastaanottokontakteja osana hoitopolkua tai semmoisia kontakteja, jotka tällä hetkellä on hoidettu kirjeellä tai hoidettu sähköisellä kyselyllä. Mä uskon, että hoitopolkun näkökulmassa meillä tulee olemaan enemmän kontakteja potilaaseen, mutta onko ne välttämättä terveydenhuollon ammattilaisen tai lääkärin kontakteja, niin ei välttämättä, vaan sitten, että lääkäri ja muut terveydenhuollon ammattilaiset käyttää työaikaansa entistä enemmän vaikuttavampaan työhön. Ja pitää myös muistaa, että vaikuttavaa työtä on mun mielestä myös luottamuksen rakentaminen. Jos meidän järjestelmä perustuu siihen, että meillä on iso hoitoon pääsyn barrieri, josta pääsee yli silloin, kun jalka on murtunut tai muu vastaava. Jos me hoidon barrieri nostaa liian korkealle ja sitten me kuitenkin samaan aikaan meidän pitäisi preventiossa tukea ihmisiä elintapamuutoksissa tai monessa muussa. Meidän pitäisi myydä ihmisille ajatuksia siitä, että hän muuttaa omia elintapojaan. Myyntihän lähtee luottamuksen rakentamisesta. Niin kyllä luottamuksen rakentaminen vaatii sitä, että me ollaan myös saavutettavia. Me ei voida sitä hoitoon pääsyä rajaa nostaa liian korkealle, joka vaatii sitä, että me tarvitaan skaalautuvia kanavia, joita kautta me tuodaan ihmisille se tunne, että me ollaan saavutettavia. Me rakennetaan luottamus julkiseen terveydenhuoltoon tai terveydenhuoltoon ylipäätänsä. En ole ihan varma, onko se etiikkaa, filosofiaa vai juridisiin asioihin liittyvä haaste, mutta miten me voimme tulkita virhetilanteita tulevaisuudessa, jos teknologia on täysin integroituna lääkärin työhön? Nyt mennään kyllä tosi henkilökohtaisen pohdinnan puolelle, mutta hoitovirheet tulee olemaan tulevaisuudessakin. Me ollaan kuitenkin ympäristössä, jossa jokainen hoidettava potilas on yksilö, jokaisella oma historia. Tulevaisuudessa väestön ikääntymisen myötä me hoidetaan koko ajan kompleksimpia asioita, koko ajan huonokuntoisemmilla potilailla. Väistämättä syntyy tilanteita, jossa tekoälykään ei voi ymmärtää sitä tilannetta eikä pysty ammattilaiset tukemaan optimaalisesti. Kyllä mä näen sen ihan selvänä. Me tullaan edelleen tarvitsen se ammattilainen. Se, mitä mä oon itse ajatellut tästä niin kuin teknologian aiheuttamasta vaaratilanteesta tai haittatapahtumista, mutta siinä on se hyvä, että teknologiassa on logit, teknologiassa on jäljet. Jos me tiedetään, että teknologia tekee virheen, me tehdään ohjelmistopäivitys ja se virhe on korjattu. Se on paljon helpompi korjata teknologiassa oleva virhe kuin ammattilaisten toimintamalleissa ja omissa prosesseissa oleva virhe. Että siinä mielessä niin kun, mä oon optimistinen tämän suhteen, että tämmöinen skenaario on varmasti tulevaisuudessa, jossa me keskustellaan, että oliko tämä virheen juurisyy teknologia vai ammattilainen, joka luki teknologiaa antamaa vastausta. Jälleen kerran meillä on siinä se rajapinta, että siinä on se human technology interaction olemassa, joka muodostaa sen, että ei meillä niin kuin, en mä usko, että niin kuin nollavirhetilanne on mahdollinen. Ja on myös teknologian kehitykseen ihan hirveän hankala tilanne, että mehän kerätään koko ajan enemmän informaatiota. Meillä on tulevaisuudessa geenidataa, meillä on koko potilashistoria, meillä on liikkuvuusdataa, Ouran, muiden wearables, laitteiden keräämää dataa. Ja me tiedetään ihmisen tietojen käsittelyn kapasiteetti, paljon se on, 7 bittiä tai jotain. Miten me saadaan koko se historia kasattua semmoiseen muotoon, että niillä muutamalla parametrillä, mitä me pystytään meidän aivoissa kerralla käsittelemään, me pystytään se käsittelemään. Niin siinä on meidän iso rajapintaongelma tulevaisuudessa. Meillä on valtava määrä dataa, joka pitää muokata siihen muotoon, että se on ammattilaisille käytettävä. Ymmärretään se, että miten se ammattilaisten kognitio toimii.
koska sitten sen pitää niin kuin tehdä vaiheittain, koska niitä bittejä on niin vähän, niin meidän pitää tukea sitä päätöspolkua. Mä oon niin kuin käyttänyt sitä designin tuplatimantti-ajatusta jossain määrin. Eli meillä on niin kuin eksploraatiovaihe, jossa me lavennetaan meidän ajattelua ja me pyritään miettimään kaikki mahdolliset diagnoosit ja sitten meidän pitää päätyä johonkin työdiagnoosiin, eli me tehdään sitä tarkennusvaihetta. Niin kyllä potilastietojärjestelmien pitäisi tukea tämmöistä prosessia, mutta miten me se tehdään, niin en mä saa vielä sanoa. Toivottavasti tulevaisuudessa. Aloitit puhumaan Ourasta, niin moni seuraa omaa terveysdataa, kuinka paljon liikkuu, kuinka pitkään nukkuu, mitä syö, niin edelleen. Miten sä suhtaudut siihen dataan lääkärinä? Pitäisikö meidän seurata enemmän henkilökohtaista terveysdataa? Miten sitä voisi hyödyntää tulevaisuudessa diagnosointiin ja hoidossa? Rehellisesti sanottuna mun on hirveän vaikea rakentaa mitään sellaista, niin kuin, että mä en saa mitään lisäarvoa siitä tänä päivänä vielä. Johtuuko se siitä, että mä en pysty rakentamaan kokonaiskuvaa? Mä en pysty lyömään yhteen kaikkea dataa, että mä voisin saada jonkun, no en halua käyttää sanaa diagnoosia, mutta jotain insightteja siitä. Tai siis sulla ei ole ongelmaa, jonka se ratkaisisi. Ei siis, tämähän on ihan perus startup-asia, ratkaisi ongelma. Sulla ei ole ongelmaa, mitä se ratkaisisi. Mulla on ongelma. Mä oon 2 työupunut. Kerran terveyskeskuslääkärinä, kerran yrittäjänä. Mä en halua enää uupua. Mä haluan mulle ennakoivan mittarin. Ja mä oon todennut, että itselle Ouran data, työuupumuksessa on se haaste, että se on vähän niin kuin sammakon keittämistä hengiltä, jos tiedät vanhan kuluneen sanonnan, että ihminen sopeutuu koko ajan siihen tilanteeseen ja pitää sitä normaalina eikä havaitse niitä signaaleja. Et sä näe sun et sä tunne sun sykevälivaihtelua. Ja se huonosti kun työ tuntuu normaalilta. Mutta kun mä oon asettanut itselle tietyt niin kuin rajat sille, että jos sykevälivaihtelu on tällä tasolla tai unenlaatu heikkenee tai monta muuta, mutta pitää toimia. Niin se helpottaa sitä, koska se antaa mulle numerisen arvo. Ja sun pitäisi se päätös tehdä pelkästään ennakointi. Yes. Joo, kyllä. Se on mun varhaisen puuttumisen mittari itselle. Koska innostuvana ihmisenä mulla on taipumus haalia itselleni enemmän vastuita ja tekemisiä kuin mitä mä pystyn hoitamaan. Ja sitä kautta mä tiedän olevan lopun työuraa työuupumuksen riskissä, niin mulla pitää olla itsellä henkilökohtainen mittari, jolla mä sitä seuraa. Mä en myöskään halua tehdä mun elämästä niin tylsää, että mä olisin koko ajan siellä alueella. Niin kun, mulle on hyvä tasapaino se, että mä nukkumaan mennessä mietin innostuneena työasioita. Silloin mielestäni työelämä on hyvää. Toki mietin muitakin asioita, mutta välillä tulee työasiat innostuneena mieleen. Ei ahdistuneena, vaan innostuneena. Jos voisi kerätä kaiken datan yhteen, geenidatan, sitten seurantadatan ja sitten myös jotain kvalitatiivista dataa, vaikkapa jonkun lääkärin näkemystä, niin voisiko siitä jo rakentaa hyvän ennakoivan ratkaisun ja työkalun ihmisen terveyden ylläpitoon sun mielestä? Ja missä pisteessä me ollaan tänä päivänä? Mikä sun oma kokemus on näistä työkaluista, mitä sä hyödynnät ennakoinnissa, että palveleeko ne sun tarkoitusta, auttaako ne sua ehkäisemään esimerkiksi työuupumusta? Noista kaikista sanoisin, siis terveyden edistämisessä käytän myyntianalogiaa. Siis kaikki nämä, mitä äsken kuvasit, niistä muodostaa joku riskiarvio, siis joku todennäköisyys jollekin tapahtumille. Niistä muodostuu todennäköisyys sydäntapahtumille, työkyvyn heikentymiselle, eliniän alenemiselle, monelle muulle. Sen jälkeen me tarvitaan jotain toimia. Ne toimethan pääsääntöisesti, ne on joko lääkkeellisiä toimia tai ne on omien elintapojen muutosta, stressin vähentämistä, liikunnan lisäämistä, ruokavaliotottumusten muuttamista, ruokarytmin muuttamista, unen laatuun huomioimista. Osa niistä on toimia, joita pystyy tekemään itse. Osa on toimia, joihin tarvitaan apua, lääkehoitoa, jonkun uniapnean hoitoa tai vastaava hoitoa, joka heikentää unen laatua. Elintapamuutoksissa mielestäni kyse on ihan myyntipolusta. Mielestäni se, meillä on kohtalaisen paljon näyttöä siitä, että data pelkästään ei sysää sua myyntipalloa kovin paljon eteenpäin. Eli jos mä näen, että mä oon nukkunut huonosti, niin se ei vielä. Se ei välttämättä sysää sua eteenpäin, jos ei sulla ole ratkaistavaa ongelmaa, jos ei sulla ole huolta. Ja sitten taas, jos riski on pieni, ei me haluta sulle huolta.
koska ikään kuin jos saavutettavana oleva hyöty on pitkä ja se on tosi pitkään päällä, niin se nykyarvo, niin kuin diskontattu nykyarvo sille toimenpiteelle on tosi pieni. Mutta jos sulla on huoli, se heikentää sun elämän laatua. Tämmöistä tasapainoilua. Meidän pitää saada posin kautta parantaa elintapoja. Kyllähän enemmän pitää mennä sitä kautta, että mitä lyhyen aikavälin hyötyä me tuotetaan sillä, että sä elät terveellisesti. Sulla on virkeä, sä oot toimintakykyisempi, sä pystyt tekemään niitä asioita, mitä sä haluat. Sulla ei niin usein huonoa moodia, sulla ei ole krapulapäiviä. Tosi monet ihmiset vähentää alkoholin käyttöä sillä, että ne ei tykkää krapulasta. Tai ne ei tykkää siitä, että se heikentää niiden uudenlaatua ja palautumista. Niin saman tapaan sitten niin kun monet ihmiset parantaa ruokarytmiä sillä, että ne saavat hyvän tasaisen verensokerin läpi päivää ja se vähentää heidän mielialaa ja vireyden vaihtelua. Tai syö terveellisemmin sitä kautta, että se glukoosikäyrät verensokerissa on tasaisempia, koska ei syö nopeita hiilareita, jotka nostaa korkealle ja laskee ja se aiheuttaa väsymyksen tunnetta, vaan syö terveellistä ruokaa, jota kautta verensokeri on tasaisempi. Ne tuo sulle lyhyellä aikavälillä jo hyötyä, mutta kaikki nämä tuo myös sitä pitkäaikavälin hyötyä. Mutta jos me kuvataan niitä hyötyjä pelkästään sen pitkäaikavälin hyödyn kautta, niin sehän diskonttautuu nykyarvo hyvin pieneksi. Ehkä pääpointti oli tässä se, että mä enemmän mietin sitä kautta, että me ei hirveän paljon saada lisähyötyä niin kuin dataa lisäämällä. Toki mitä enemmän sä koet, että se insight on persoonallista, se on nimenomaan suhun liittyvää. Ja me tiedetään sun henkilökohtaisia tarpeita. Sen takia me tiedetään, että se vastaanotto, tavataan, keskustellaan, käydään läpi. Susta tuntuu, että ne neuvot, mitä annetaan nimenomaan sulle, sillä on vaikuttavuutta. Me tiedetään, että se muuttaa ihmisten terveyskäyttäytymistä. Mutta jos Tesla pystytään ostamaan verkosta ilman myyjäkontaktia, miksi me pystytään myymään terveitä elintapoja verkossa ilman yhtään henkilökohtaista kontaktia? Kyllä mä uskon, että tulevaisuudessa elintapavalmennus on hyvin vahvasti digitaalinen palvelu, joka on sulla 365/7 läsnä. Se on sulla aina saavutettava. Ja sitä kautta me saadaan siitä paljon enemmän hyötyjä. Ja ehkä asia, mitä olen itse pohtinut viime aikoina enemmän, niin me ajatellaan tosi niin kuin historiapainotteisesti, että ihmisillä on eniten taloudellisia rajoitteita. Mutta kyllä me nykyisin, se mistä me kilpaillaan kaikista, niitä on aika. Kyllä myös terveydenhuoltona me kilpaillaan siitä, että ihmiset käyttää aikaansa terveyttä edistäviin asioihin. Ja siitä ajasta on kilpailemassa tosi paljon isoja kilpailijoita. Sitä on kilpailemassa somejätit, monet muut, jotka haluavat, että ihmiset on somessa ja ihmiset on siellä sen sijaan, että ne tekisivät terveyttä edistäviä asioita. Niin kyllä mun mielestä meidän pitää myös ottaa huomioon se, että meidän pitää tehdä palveluita, jotka on ihmiselle hyviä ja helppokäyttöisiä ja tuo niille lyhyellä aikavälillä positiivista palautetta, koska me kilpaillaan tosi isojen kilpailijoiden kanssa siitä, että me saadaan ihmiset käyttää omia rajallisia resursseja, myös muuta kuin taloudellisia resursseja, kognitiivista kapasiteettia, omaa aikaansa, käyttää asioihin, jotka tuo niille terveyttä ja hyvää hyvinvointia pitkällä aikavälillä. Miksi me emme elä keskimäärin 100-vuotiaiksi vielä tänä päivänä? Meillä on tosi paljon riskitekijöitä ja sairauksia, jotka on osin sattumanvaraisia, kuten esimerkiksi syöpä. Muistan patologian professori kommentti 3. vuoden patologian kurssilla, että jos et mihinkään muuhun kuollet syöpää, se on myös meille iso taloudellinen haaste. Eli nykyisin me ei kuolla ekan syöpää eikä me kuolla tokaan syöpää, me ehkä kuollaan 3. syöpää. Me sairastaa jokainen todennäköisesti joku syöpä jatkossa elinaikanamme, joka on aivan hirvittävän kallista hoitoa. Ja lisäksi ei meidän elimistö biologisesti, enemmän se on poikkeusyksilö, joka elää 100-vuotiaaksi. Voin suositella katsojille ja kuuntelijoille sellaista kirjaa kuin Emperor of All Maladies, Siddhartha Mukherjeen kirjoittama vuonna 2011 Pulitzerin palkinnon voittanut kirja, joka käsittelee syövän luontoa. Ja en mä henkilökohtaisesti myöskään, enkä mä koe, että lääketieteen järkevä tavoite ei ole, että ihmiset elää mahdollisimman pitkään ja me tehdään ikään kuin, puhutaan tämmöinen termi terveystaloustieteessä niin kuin disability adjust life years. Eli meille tulee paljon elinvuosia, jolloin meidän toimintakyky on rajattuna ja elämänlaatu on huono. Mielestäni meidän pitäisi maksimoida ne vuodet, jolloin meillä on hyvä elämänlaatu, plus kansantaloustieteen näkökulmasta meidän pitäisi maksimoida työikäisten ihmisten työkyky työuran aikana, jotta meidän PKT säilyy siinä kunnossa, että meillä on varaa investoida myös terveydenhuoltoon tulevina vuosina. Ja auttaa heikossa asemassa olevia. Nimenomaan. Kaikista ei ole työkykyiseksi, mutta tehdään toimia sen suhteen, että mahdollisimman moni pystyisi osallistumaan työelämään mielekkäästi. Sulla on kokemusta
startup-yrittämisestä terveysalan kontekstissa. Mikä on sellainen riski, mikä on sulta jäänyt ottamatta, mitä olet jälkikäteen katunut kenties yrittämisessä? Suuri riski, mikä ei ottamatta, on se, että there is no plan B. Sun ei ikinä pidä lähteä yrittäjäksi, jos sulla on plan B olemassa. Tarkoitatko sitä, että pitäisi olla vain plan A, ja jos jotain menee pieleen, niin säätää sitä? Yes, kyllä. Kyllä. Tunnistan sen, että ongelma sekä itsellä että osin founder-tiimillä oli se, että meillä oli liikaa plan B:tä olemassa, mikä on lääkärin työssä hirveän helppoa, koska sä voit aina palata siihen lääkärin työhön. Ja se johtaa siihen, että siihen asiaan ei heittäydy 150%, kuten tarvittaisiin, että startup menestyy, koska se maailma on aivan hirveän haastava. Ei se ole missään tapauksessa helppoa, ei se ole normaalia työelämää olla startup-yrittäjänä. Eli suuri virheeni on se, että lähdin startup-yrittäjäksi ja plan B oli olemassa. Ei pitäisi olla mitään muuta kuin plan A, painaa sillä täysillä, unohtaa kaikki plan B siksi aikaa. Startup-yrittäjäksi pitää lähteä vasta, kun idea on niin hyvä, että sä et halua pitää plan B:tä hengissä. En nyt muista missä kirjassa tämä on mainittu, mutta että ei pidä tehdä hyviä ideoita. Pitää olla niin paljon ideoita, että sä voit karsia hyvät ideat pois ja toteuttaa vaan erinomaisia. Niin sama on startup-yrittäjänä. Jos startup-yrityksen idea on hyvä, se ei ole riittävän hyvä. Sen pitää olla erinomainen. Sen pitää olla niin erinomainen, että sä et halua tehdä mitään muuta. Jos tuntuu, että sulla on monta ideaa, niin mikä niistä ei todennäköisesti hyvä. Mieti vielä. Kyllä semmoista niin kuin tosi tiukka karsinta siitä, että mitä lähtee tekemään, pitää olla. Validointia. Joo, validointia nopeasti markkinalle. Maksuhalukkaiden ihmisten löytäminen. Löytää ne oikeasti ihmiset, jotka laittaa siihen rahaa. Alkuvaiheessa kaikki kyllä taputtaa selkään. Kaikki sanoo, että se on hyvä idea. Niin kuin selkään taputtelijoista ei ole yrittäjänä pulaa, mutta pyydä heitä vaan lompakko. Hankkii oikeita asiakkaita. Sitä pitäisi tehdä enemmän mahdollisimman nopeasti. Ja se on terveysmarkkinassa tosi hankala, koska niin kuin polku terveysmarkkinassa, kuten aikaisemmin puhuttu, tarvitaan vaikuttavuusnäyttöä ja montaa muuta, niin maksava asiakkaan saaminen on monivuotinen polku. Se on tosi monen muuhun, jossa sä voit luoda kuluttajille sovelluksia ja laittaa maksuvaihtoehdon verkkosivulle ja niin kuin fake it till you make it -tyyppisesti katsoa, että onko tälle maksuhalukkuutta. Se ei toimi terveysstartupissa samalla tavalla. Se polku on paljon kivisempi ja hitaampi. Niin osin näistä kaikista syistä niin kuin, ei plan B:tä. Erinomainen idea ja sitten sillä eteenpäin. Toisaalta samalla hirveän kiitollinen, että mä oon sen käynyt. Missään muussa et opi niin paljon kuin yrittäjänä. Se pakottaa sut omaksuun hirveän määrä asioita. Se on muuttanut ajattelua tosi paljon. Pakotti pohtii myyntiä, markkinointia, joka johti siihen, että tajuaa, että ei se elintapa valmennus lähivastaanotolla, diabetesvastaanotolla, ei se ole mitään muuta kuin myyntiä ja markkinointi. Ihan samat logiikat siellä pätee. Eräs tuttuni on sanonut, että yrittäminen ja startup-yrittäminen on vähän niin kuin MBA-steroideilla. Joo, samaa mieltä, ehdottomasti. Kyllä. Onko olemassa jotain sellaisia terveysalan startuppeja, jotka on aiheuttanut sinussa wow-tunteen? Jotain tämmöiset tosi hieno toivallukset ja ratkaisut? On monia. Mä nyt nopeasti koitan miettiä, että mitä tässä on ollut. Esimerkiksi Meru Health-matka on seurannut isolla niin kuin kiinnostuksella osin siksi, että siinä on myös niin kuin mahtavaa ahkeruutta ja sinnikkyyttä. Tuore startup Biostalabs, joka tekee ambient scribingia ja terveydenhuoltoa, loistava founder-tiimi, hyvää tekemistä. Nämä kaksi tuli nyt tästä niin kuin nopeasti mieleen itselle, mikä on enemmän puhtaasti tämmöisiä teknologiataustaisia. Toki meillä on tosi paljon terveydenhuollon startuppeja, jotka on enemmän palveluliiketoimintaa, mutta siinä mä koen, että se liiketoimintamalli on niin erilainen, että ikään kuin henkisesti, kun puhutaan startupeista, ne laskee heitä tähän samaan kategoriaan. No, onko olemassa sellainen vaara, että tulevaisuudessa lääkäri olisi vain sellainen API-rajapinta kuin itsenäinen ammattilainen? Niin kuin tosi pitkällä aikavälillä kyllä, mutta siinä vaiheessa me sitten enää mietitään, että mihin me sitä API-rajapintaa tarvitaan. Viitat etenkin siihen aikaisempaan, mitä puhuin, että jos meidän pitää niin kuin miljoonia parametreja muuttaa semmoiseen muotoon, että sitä pystyy ihminen kognitiivisesti käsittelemään ja tekemään päätöksiä ja sen jälkeen viestimään nämä päätökset eteenpäin ja muodostaa johtopäätöksiä, niin missä vaiheessa tähän rajapintaan enää tarvitaan ihmistä väliin. Tosi pitkään me tarvitaan regulatorisista syistä, joku kantaa riskin, plus se kestää aikansa, että ikään kuin meidän järjestelmä muokkautuu siihen muotoon. Ja sitten samalla mä myös näen, että
terveydenhuolto on tähän mennessä perustunut tosi paljon tämmöisiin, niin kuin, jos miettii lääketieteen historiana, niin kuin diagnostiikka aistivarasta. Se hyvin pitkälti perustuu aisteihin. Niin kuin miettii, että miten me diagnoosia asetetaan, niin diagnoosikriteerit on niin kuin havaintoja, ne on aistivaraisia havaintoja niin kuin tästä hetkestä. Mutta tulevaisuudessa, kun tekoäly pystyy analysoimaan, uskon, että jossain vaiheessa me rakenteistetaan koko meidän terveyshistoria, jolloin me pystytään opettamaan tekoälyä niin kuin pitkittäisaineistolla pitkältä aikaväliltä. Se löytää sieltä semmoisia muuttujia, korrelaatioita, niin diagnoosikriteerit voi muuttua semmoisesti, että ihminen ei pysty niitä kognitiivisesti käsittelemään, koska ne muodostuu vaikka aikasarjoissa tapahtuvissa muutoksista tai oireiden kehittymisestä tai monesta muusta. Diagnoosi- ja alaryhmät voi muuttua, mutta onko se sitten siinä vaiheessa siten, että tekoäly ehdottaa ihmiselle niitä analyysejä? Eihän lääkäri katso patologin kuvia, vaan patologi antaa hänelle lausunnon, eikä tavallinen lääkäri katso magneettikuvia, vaan radiologi antaa hänelle lausunnon, niin onko meillä sitten joku lääketieteen alaryhmä, joka tekee näitä analyysejä? En tiedä, mihin mennään, mutta en mä näe, että se lääkäri siitä heti häviää, mutta mä uskon, että niin kuin prosessit meillä tulee muuttuun, sanon keskipitkällä aikavälillä, 10-20 vuoden aikana. Niin paljon mä siihen uskon, että ikään kuin henkisesti huomasin jo tuossa yhden Risto Siilasmaan podcast-kuuntelun jälkeen miettiväni, että terveydenhuollossakin todennäköisesti lisäarvoa tuotetaan enemmän teknologialla tulevaisuudessa. Että siitä työuran näkökulmasta, kun aikaisemmin puhutaan, että onko mä lääkärijohtaja vai ohjelmistokehittäjä, niin kyllä sen niin kuin ohjelmistokehityksen suuntaan mä huomaan, että mua kiinnostaa. Että niin kuin me emme olla ATK tai emmekä digitalisaatio pystyneet täysimittaisesti hyödyntämään sen takia, että tähän on liittynyt semmoisia kognitiivisia rajoitteita, joita tekoäly nyt poistaa. Niin me periaatteessa pystytään niin kuin 2 tai 3 teknologista vallankumousta ja yhtäaikaisesti. Tästä voi tulla aika iso mullistus terveydenhuollon toimialalle tämän tekoälyn myötä. Ai että tämä oli makea keskustelu. Kiitos Tuomo, että kävit täällä mun grillattavana ja oli hienoa keskustella asioista, jotka liittyvät terveysalaan ja teknologiaan ja miltä nämä asiat näyttää lääkärin näkökulmasta. Kiitoksia, että kävit täällä. Kiitos paljon. Oli mahtava päästä tänne ja toivon kuulijoille, että antakaa palautetta, jos minä olin väärässä. Jälleen kerran selkään taputtelijoita riittää. Kaipaan kriitikoita. Osin siitä syystä mä halusin tulla tänne podcastiin, että pääsee puhumaan omista ajatuksista, että mä altistun palautteelle. Haluan kuulla, jos ootte jostain eri mieltä, laittakaa mulle viestiä linkkarissa, sähköpostilla, mut löytää kyllä eri somekanavista.